Kansan kesken. Mukavaa, mukavaa maanantai-iltaa. Tähän kellonaikaan alkaa Alfa TV:n kanavapaikalla Kansan kesken, ja tämä ohjelma vierii meillä nyt parin tunnin ajan. Ja kuten ollaan opittu ja totuttu, niin tämän kaksituntisen aikana juuri sinä siellä kotona voit olla osaltasi tämän ohjelman tuottaja, eli illan aikana voit lähestyä meitä joko tekstiviestitse tai rimpauttamalla puhelimitse. Nuo numerot vilkkuvat koko lähetyksen ajan tuossa ruudun alareunassa. Meillä tässä alun perin tänä iltana piti keskustella vähän grillielämästä ja ravintolaelämästä, mutta niin se vain on, että se kuuluu jokaisen arkeen, ja kun suoraa lähetystä tehdään, niin asiat voi muuttua. Ja niin siinä kävi tänäkin iltana, että meillä illan teema muuttui. Radioamatööritoiminnasta Suomessa puhutaan tämän kaksituntisen aikana. Paikalla on jälleen, kuten ollaan opittu, alan ammattilaisia. Heikki Lahtivirta, hyvää iltaa. Henri Sipilä ja Otava Tuomi. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Kaikki tietää, mitä tarkoittaa sana radio. Kaikki tietää, mitä tarkoittaa sana amatööri. Mutta Heikki, mitä tarkoittaa radioamatööri? Radioamatööri on henkilö, joka harrastaa yhteyksien pitoa radiolla muiden radioamatöörien kanssa. Noin pähkinänkuoressa. Ja tässä te kaikki olette alan harrastajia, amatöörejä. Mistä kaikki on lähtenyt? Sulla Heikki on vähän pisempi tausta kuin esimerkiksi Otavalla. Joo, mun radioamatööriura on alkanut jostain vuodesta, noin vuodesta 1975. Eli silloin olen liittynyt Suomen radioamatööriliiton jäseneksi, ja siitä sitten vuonna 1977 olen suorittanut ensimmäisen tutkinnon. Eli silloin oli tämmöinen niin sanottu kokelasluokka. Ja siitä sitten 79 vuonna seuraava luokka eli yleisluokka, ja siitä lähtien on sitten ollut tässä harrasteessa mukana. Okei. Tässä vielä illan aikana puhutaan näistä luokista ja tutkinnoista vähän lisää, ja mitä radioamatööritoimintaa vaaditaan, mutta käydään. Henri, mistä sulla kipinä radioamatööriharrastajaksi lähti? No ihan alun perin se lähti varmaan ihan nuorena poikana, kun törmäsin varmaan joskus alle 10 vanhana harrastukseen, mutta silloin ehkä resurssit tuli suunnattua muihin harrastuksiin. Olin hyvin kiinnostunut tekniikasta ylipäänsä, eli tietokoneet esimerkiksi vei aika paljon mennessään. Ja oma isä oli sillä tavalla radioharrastaja, että hän alapuhelimia harrasti silloin aikanaan. Ja itse olen nyt ollut radioamatööri pikkasen yli 4 vuotta, eli tuossa päälle 30-vuotiaana havahduin siihen tosiasiaan, että nyt kun on aikuinen, saa tehdä mitä haluaa ja voi sitten lähteä näitä nuoruuden unelmia jahtaamaan. Ja otin sitten tämmöisen 4 viikon projektin, jonka aikana sitten luin itteni radioamatööriksi ja suoritin ne pakolliset tutkinnot. Okei. Kuinka paljon semmoista teknistä osaamista radioamatööritoiminnassa, niin kuin ennakko-osaamista vaaditaan, vai vaaditaanko mitään? Opitaanko siellä peruskurssi aikana, ensimmäisen tutkinnon aikana jo ihan tärkeimmät seikat tekniikasta? Kyllä. Itse asiassa mitään semmoista varsinaista ennakko-osaamista tekniikasta ei tarvitse olla, mutta radioamatööritutkinto, mistä varmaan puhutaankin myöhemmin, niin se sisältää kysymyksiä tekniikasta, jotka täytyy osata. Eli kävi sitten tämmöisen kurssin kerhon kautta tai opiskele itsenäisesti, kuten itse valitsin silloin tehdä, niin siinä joutuu sen tekniikan kanssa tietyllä tavalla tekemisiin, ja ne tietyt peruskäsitteet täytyy ottaa haltuun. Mutta sanotaan näin, että jos peruskoulu fysiikan tunneilta on selvinnyt, niin siitä kyllä selviää myös. Otava, sulla on vähän tuoreempia muistoja tästä tutkinnon suorittamisesta. Kauan sä oot ollut alan harrastajana? Mä nyt vähän yli, sanotaan 3 vuotta ollut tässä piireissä mukana, mutta 2 vuotta nyt enemmän tosissaan, että silloin suoritin luvat ja siitä asti ollaan oltu välillä aktiivisemmin, välillä vähän epäaktiivisemmin mukana toiminnassa. Minkä ikäinen sä Otava oot tällä hetkellä? 16 vuotta. Elikkä sä oot 13-vuotiaana lähtenyt niin kuin remmiin mukaan. Onko tässä radioamatööritoiminnassa jonkunlaista tämmöistä ikärajaa? Saako kuinka nuorena lähteä toimintaan mukaan? Sanotaanko, että nuorimmat radioamatöörit, ketä niin kuin itse tiedän, että on saanut luvat, niin on ollut 11-vuotiaita. Ja tää on ehkä se alaikäraja, varsinaista alaikärajaa tietysti joo, se on lähinnä siitä, että ehkä se tekniikkapuoli tulee ekana vastaan ihmisellä osaavuudessa, mutta sanoisin, että ikäraja muuten ei ole. Okei, aika mielenkiintoista. Harva harrastus, toki liikuntaharrastuksia ja toki on paljon muitakin harrastuksia, mutta kun ajatellaan, että tässä on kuitenkin tekniikkaa ja tekniikkatietämistä ja muuta, niin 11-vuotias on aika nuori itse asiassa. Milloin, voiko 11, no on joku suorittanut tutkinnon 11-vuotiaana, eli siitä voi niinkin nuorena
läpi päästä. Joo, kyllä siis tutkinnosta varmasti pääsee läpi, mutta siinä on juuri se ongelma, että tämmöinen 11-vuotias tai nuorempi, ei niin kuin ehkä pysty havainnollistamaan ja havaitsemaan tämmöisiä asioita, esimerkiksi jotain matematiikkaa ei ole käyty. Siis radioamatööritutkinnossahan ei kysytä mitään rakettitieden matematiikkaa, vaan siinä on ihan siis yhteenvähennyskertojen jakolasku tässä kokelasluokassa tai perusluokassa, mikä on tämä ensimmäinen luokka. Sitten siinä vähän täytyy kyllä pikkusen jotain, sanotaan kertolasku, jakolasku ja sitten jotain vähän ehkä joku potenssiin korotus voi olla siellä neljän juuren otto, joku tämmöinen, mutta ne on juuri sellaisia asioita, että nämä alle 11-vuotiaat ei oikein pärjää vielä. Mutta sekin on hyvä tuo radioamatööritutkinto sitten, kun sen käy suorittamassa, niin näitä asioita ainakin palautella mieleen, jos ei. Joo, ja totta kai itse opiskellut, niin kuin Henri on itse opiskellut, että mä oon käynyt kurssin silloin aikana. Ja se oli vielä semmoinen vanhaan aikaan kurssi, että silloin se kesti muistaakseni syyskuusta tammikuun loppuun, että kerran illassa 3 tuntia istuttiin, tai kerran viikossa siis 3 tuntia, että se oli niin kuin aika välillä jopa puuduttava suoraan sana. Hei, vähän radioamatööritoiminnan historiasta. Sä oot pitkään ollut alan harrastaja ja olet jopa kouluttaja myös radioamatööritoiminnassa. Miksi ihmiset on lähtenyt harrastamaan radioamatööritoimintaa? Se on lähtenyt siitä, kun silloin joskus 1900-luvun alkupuolella lähdettiin yleisradiotoimintaa harrastamaan. Silloin on ollut Arvi Hauonen, Suomessa oli radioamatööri, hän on Yleisradion näitä perustavia voimia. Tietysti ensimmäiset radioamatöörit saattoi pitää Markkoonia. Ja, mutta esimerkiksi Suomessa, niin Suomen radioamatööriliitto on perustettu 1921. Eli historia on tosi pitkä. Et se on hyvin pitkä. Mä en nyt ihan varmaan muista, mutta taitaa olla joku toiseksi tai kolmanneksi vanhin radioamatööriliitto maailmassa. Okei. Okay. Ja minkälaisia jäsenmääriä tai alaharrastajia? Toki nyt tässä vielä illan aikana käydään läpi sitä, että on radioamatööri erilaisia yhdistyksiä, missä jäsenet pääsee tapaamaan ja harrastamaan yhdessä, tekemään yhteistä harrastusta, viemään eteenpäin ja opiskelemaan yhdessä lisää. Mutta varmasti on semmoisiakin alaharrastajia, ketkä ei mihinkään yhdistykseen kuulu ihan siellä yhdistyksien ulkopuolella kotielämässä harrastaa, vai onko se edes mahdollista? On, kyllä se on. Siis nyt jos puhutaan näin, että on Suomen radioamatööriliitto on niin kuin kattojärjestö. Ja Suomen radioamatööriliitossa on jäseniä, henkilöjäseniä ja sitten on kerhojäseniä. Ja nämä kerhot on tällaisia paikkakunnallisia tai sitten saattaa olla esimerkiksi jossain ammattiryhmiin firmojen kerhoja, esimerkiksi vaikka joku Finnairilla on oma kerho, radioamatöörikerho. Sitten on ihan tämmöisiä paikkakunnalla olevia kerhoja, melkein lähes ympäri Suomen, joka paikassa ihan Lappia myöten, että mä nyt muistan Rovaniemellä nyt on ainakin radioamatöörikerhoja Kemissä ja tuolla, kenenkään ei ole pakko olla minkään kerhon jäsen, eikä ole pakko olla Suomen radioamatööriliitonkaan jäsen, mutta siinä on niitä etuja, että Suomen radioamatööriliitto ajaa kuitenkin suomalaisten radioamatöörien asiaa ja on viranomaisyhteyksissä ja näin poispäin, koska tässähän vaaditaan aika paljon tämmöistä kansainvälistä koordinointia, niin kuin, koska käytetään radiotaajuuksia. Kyllä. Ja radiotaajuudet, niin ne on semmoinen luonnonvara, mikä ei lisäänny. Niitä täytyy käyttää sitä aina vaan tehokkaammin. Kyllä. Itse tuolta ilmailuelämän puolelta tiedän sen, että jokainen lentäjäkin ja jokainen maahenkilö joutuu käymään tämmöisen radiopuhelimenhoitajan kelpuutuksen. Ja suomalainen ihminen saa automaattisesti tämmöisen jatkuvan voimassaolon sille, että kun sen kurssin suorittaa ja sitten englanninkielisen kurssin joutuu käymään, jos haluaa englanniksi asioida sillä kanavilla, kuten englanti nyt on ilmailu kansainvälinen kieli ja sitä tullaan ja käytetään entistä enemmän tuolla jaksoilla. Onko teillä tämmöistä kielitaitotestaamista? Tarviiko olla kielitaitoa? No sanotaan näin, että jos puheyhteyksiä haluaa pitää, niin englantihan on se pääsääntöinen kieli, millä niitä pidetään. Jos pidetään ulkomaan yhteyksiä, kotimaan yhteydet luonnollisesti pääsääntöisesti suomeksi tai sitten tietysti ruotsiksi. Ja sitten on paljon amatöörejä, jotka esimerkiksi jos he puhuu jotain vierasta kieltä, sanotaan vaikka espanjaa tai saksaa, he saattaa ottaa sitten yhteyksiä näihin maihin, jotta he pääsee puhumaan sitä kieltä, harjoittelemaan sitä kieltä sitten
sitä kieltä äidinkielenään puhuvan kanssa, mutta mitään kielitestejä meillä ei ole. Ja sittenhän meillä on puheyhteyksien lisäksi mahdollista pitää esimerkiksi näiden digitaalisten lähetelajien kautta yhteyksiä, joissa käytännössä kielitaitoa ei tarvita ollenkaan. Ja sitten sähkötyshän on myös yhä erittäin voimissaan ja sitä käytetään paljon. Siinä ei myöskään tarvitse, koska siinä on tietyt tämmöiset lyhenteet, mitkä on sovittu yhteisesti. Kun tietää, mitä ne tarkoittaa, niin niillä pystyy sitten operoimaan, vaikkei kielipäätä olisikaan. Kyllä. Mielenkiintoista. Eli englantiakin, pystytäänkö sitä lähtemään niin kuin harjoittelemaan sitten tuonne kanaville? Niin kuin... kyllä siellä on ihan laidasta laittaa. kyllä siellä on monia, jotka on, niin kuin, just niin kuin Henri sanoi, niin opiskelee kieliä tämän harrasteen kautta. Okay. Joo, ja se on kyllä. Täytyy sanoa, että itselläkin on sanotaan tältä radiopuolelta ja tekniikan puolelta aika paljon sanasto laajentunut englannin kielessä, kun harrastukseen päässyt mukaan ja pitänyt useita yhteyksiä englannin kielellä. Nyt on kysyttävä, olet tällä hetkellä Otava opiskelija. Millä alalla opiskelet? Oletko kenties tekniikan puolen opiskelijoita? No en ole ihan tekniikan puolella, että peruslukio-opintoja, että niin paljon ei ole hyötynyt tästä harrastuksesta siellä ainakaan vielä ihan kauheasti, mutta... Eiköhän siitäkin ainakin sähköfysiikka tunnu aika helpolta tämän jälkeen. Onko sulla tavoite lähteä jotain tekniikan alaa opiskelemaan mahdollisesti tulevaisuudessa? Tai kenties radiopuolen ammattilaiseksi? Radiopuolesta niin tiedä. Tekniikka on ihan mahdollinen, mutta pitää vähän katsoa, miltä vaikuttaa sitten, kun pitää uravalintaa tehdä. Kyllä. Otetaan tekstiviestiä ruutuun. Onko radioamatöörit kuoleva harrastus? Ei. Siinä on sanotaanko näin, että tällä hetkellä tilannehan on se, että nyt on niin kuin tämmöiset suuret ikäluokat on ihan normaalin poistuman kautta poistumassa, mutta sieltä on kyllä tulossa uusia nuoria harrastajia. He harrastaa sitten vähän eri tavalla. Mm. Eli tämä vanhempi ikäpolvi, niin heille oli tämä sähkötys hyvin tärkeä ja puheyhteyksien pito. Nykynuoriso ja nuoret jäsenet, mitä tulee, niin harrasteeseen mukaan, niin he käyttää näitä digitaalisia lähetelmiä, eli tietokonetta ja internettiä siinä mukana. Ne ei poissulje toisiaan, ne täydentää toisiaan kyllä. Kyllä. Ja semmoinen, minkä haluaisin tässä vaiheessa nostaa esiin, on se, että tällä hetkellä maailmassa on eniten radioamatöörejä, mitä on ikinä ollut. Eli maailmanlaajuisesti on noin 3 miljoonaa radioamatööriä. 3 miljoonaa? Kyllä. Eli tuossa oli esimerkiksi ihan muutama viikko sitten tämmöinen kisa, mikä on tämmöinen maailmanlaajuinen kisa, niin se oli aika hulppea fiilis, kun sen tämmöisen radioamatöörikisan aikana viikonloppuna avaat radiot ja siellä ei jaksolta löydy tyhjää tilaa lainkaan, vaan kirjaimisesti koko maailma siellä huutaa kilpaa niin sanotusti, niin siinä oikein konkretisoitu ainakin itselle se, että kuinka paljon amatöörejä on. Että siinä mielessä, kun ehkä Suomessa ainakin on törmännyt just tähän ajatukseen, että se on niin sanotusti hiipuva harrastus, mutta kun katsotaan globaalisti harrastajamääriä, niin se käyrä on itse asiassa nouseva. Okei. Tuossa kun tekstiviesti pärähti ruutuun, niin se olet sinä juuri siellä kotona, joka niitä voit meille tänne tämän illan aikana lähetellä. Ruudun alareunassa vilkkuu nuo numerot. Siinä on toinen numero tekstiviestejä varten ja toinen numero on soittoja varten. Jos olet ollut vaikka joskus alan harrastaja tai kenties suorittanut joskus muinoin radioamatööritutkinnon, mutta et sen kummemmin lähtenyt harrastamaan tai ihan mitä vaan aiheeseen liittyen, niin me mielellään otamme teidän soittoja vastaan tässä illan aikana. Voit kertoa ja jakaa kokemuksiasi, vaikka sitä, että kuinka kauaksi maailmalle olet yhteyksiä saanut. Ja tässä mainitsit sanan kilpailu, puhutaan vähän kilpailemisesta vielä tänään myöhemmin, mutta onko tämmöinen peruskysymys, onko tämä kuinka tyypillinen kysymys? Kuinka kauaksi olet saanut yhteyden täältä? se on se peruskysymys, joo. No sanotaan, että ympäri maapallon. Etelänapa Manner, Uusi-Seelanti, jotain Tyynemeren saaria. Mä tiedän, pääsisikö vielä kauemmas. mikä on teidän Otavalla kaukaisin yhteys? Minkä maalaisen ihmisen kanssa olet puhunut? Kaukaisin, niitähän on ihan vaikka ja mitä. Ihan Oseanin saaristosta Havaijille. Ei ole tässä harrastuksessa niinkään etäisyysongelma millään tavalla. Okei, eli se ei ole kilpailun tavallaan ajatus, että kuinka kauaksi yhteyttä saa? No siis kilpailu, niitä on monia erilaisia. Että yksi kilpailu on se, että on pitkiä yhteyksiä, kuinka pitkälle, koska tavallaan näistä saa sitten eri määrän pisteitä mahdollisesti. Mutta sitten myös on se, että kuinka monta maata voi kerätä kilpailussa. Eli 24 tuntia aikaa, pidä mahdollisimman pitkiä mahdollisimman moneen maahan. Okei. Ja se on esimerkiksi just tämä kilpailu, mikä Henri tässä mainitsi, niin oli just tämmöinen yksi. Jutellaan näistä teidän kilpailusuorituksista tämän illan aikana. Otetaan seuraava tekstiviestiä ruutuun.
suoran lähetyksen taikaa. Tekniikka toimii. Mikä on viestintäviraston rooli radioamatööritoiminnassa? Viestintävirasto vastaa Suomessa radiotaajuuksien käytöstä ja radioliikenteestä. Mm. Ja he myös valvoja kontrolloi, mitä radioamatöörit tekee. Ja he myös myöntävät nämä luvat, mitä radioamatöörit joutuu suorittamaan. Mm. Ja heillä on myös tämmöinen, tämä tutkintojärjestelmä on sellainen, että viestintävirasto on niin kuin se korkein aste siinä. He tuota niin kuin tavallaan virallistaa sitten sen tutkinnon tuloksen sitten. Okei. Okay. Onko tässä käytännössä semmoista, että joutuu uusimaan tiettyjä tutkintoja tiettyjen vuosien jälkeen, vai onko se, kun se on kertasuoritus ja koe tehty, niin se riittää? Se on kertasuoritus, joo. Ei, nykypäivänä ei enää tarvitse niin kuin uusia näitä. Mm. Et kun kerran, tämähän on, tämä tutkinto on tällainen moduulirakenteinen. Periaatteessa on olemassa kolme eri modulia. Tämmöinen K-moduli, joka sisältää niin kuin määräyksiä, liikennöintiä, vähän turvallisuusasioita. Tämä on T1, joka on tämmöinen alkeistekniikka, ja T2, joka on sitten tämmöinen edistyksellisempi. Ja tämä sitten suorittamalla K ja T1 on perusluokka, ja K ja T2 on sitten yleisluokka. Okay. Ja niissä ei ole eroa oikeastaan muuta kuin se, että yleisluokassa saa käyttää suurempaa tehoa. Okei, okay. Niin just. Et siellä on, se teho on aina vähän, kun sähkön kanssa pelataan, niin täytyy sitten vähän niin kuin tietää, okei, asioita vähän enemmän. No tässä pöydällä tutkitaan näitäkin vielä tämän illan aikana. Pöydällä on monenmoista laitteistoa ja on sitä sähkötintä ja on radio, vaikka sun minkälaista. Mutta niitä pystyy varmaan kasailemaan myös itse näitä jonkunlaista rakennussarjoista. Onko teillä kaikilla ostetut valmiit laitteet vai oletteko itse kasaillut? No itse olen sen verran kasaillut, että antenneja tulee rakenneltua. Aikanaan silloin harrastuksen alkuaikoina vuosikymmeniä sittenhän pääsääntöisesti kaikki amatöörit rakensivat omat laitteensa. Eli silloin ei välttämättä ollut vielä teollista tuotantoa, tai jos oli, niin välttämättä esimerkiksi kaikkialle niitä ei saanut tuotua maahan niin helposti. Joten se oli yleensä helpompi ratkaisu rakentaa ne itse. Ja tämä on erittäin vahvasti osa harrastetta nykyäänkin joillain ihmisillä, eli tykätään rakennella. Itse en ole niin paljon rakenteluun suuntautunut, että olisin omia radioita rakentanut, mutta sehän tämän harrastuksen yksi parhaita puolia omasta mielestäni onkin. Eli jokainen voi harrastaa tätä monella eri tavalla. Eli niin kuin Hessu sanoi, niin siellä on ytimessä on ne radioyhteyksien pitämiset, mutta kun niitä voi pitää niin monilla eri tavoilla, ja jotkut suuntautuu esimerkiksi siihen, että kerää mahdollisimman paljon eri maita, jotkut tähän rakenteluun, jokainen voi tavallaan valita sen itse. Eli jos miettii, että joudunko rakentamaan itse radio, niin jos haluan radioamatööriksi, niin ei, se ei ole välttämätöntä, mutta se on mahdollista. Okei, hyvin mielenkiintoista. Tämä on hyvin moni laaja. Mä pakko on tunnustaa, en vielä teille kertonutkaan aikaisemmin, mutta joskus tuolla kun Keski-Suomessa asuskelin, niin kävin yhden tämmöisen iltaistunnon istumassa, kun meinasin alkaa radioamatööri touhua harrastamaan siinä, mutta sitten aikataulu syystä niin se jäi tekemättä. Mutta ehkä tässä nyt tämän illan aikana innostuu sitten uudestaan, kun tässä huomaa, että kuinka mukavaa se onkaan. Kerrotaan vähän pelisääntöjä. Kohta on katkon aika, mutta koko illan ajan, myös katkon aikana, että tekstiviestiä voit laittaa ruudussa näkyvään numeroon. Puheluita myös otetaan vastaan. Ja muistutetaan, että jos olet nukkumaan sillä nyt jo menossa, niin tämä ohjelmahan tulee kokonaisuudessaan uusintana huomenna Alfa TV:n kaapelissa aamupäivällä kello 10-12. Nyt pienelle katkolle. Kansan kesken. Ja tervetuloa takaisin. Tämä ohjelma on Kansan kesken ja tätä tehdään Kansan kesken tätä ohjelmaa. Interaktiivisuus on tämän ohjelman juttu. Ruudun alareunan numerot ovat vain ja ainoastaan teitä varten käytössä. Tekstiviestejä otamme illan aikana vastaan ja puheluita. Tästä muistutellaan moneen kertaan illan aikana, jotta te pysyisitte aktiivisina. Ja niinhän te olette jo olleetkin tämän alkulähetyksen aikana. Otetaan tekstiviestiä ruutuun. Tänään puhutaan radioamatööritoiminnasta Suomessa. Miten radioamatöörin tunnus määräytyy? Kerro radioamatöörikouluttaja Heikki Lahtivirta. Joo, radioamatöörin tunnus tai kutsumerkki määräytyy kolmesta osasta. Siinä on niin sanottu prefiksi, ja sitten on numero, ja sitten on suffiksi. Ja prefiksi Suomessa on OH, eli se on ihan sama, mikä on esimerkiksi lentokoneissa. Ja sitten on numero. Tämä numero on tämmöinen 0-9. Voi olla, tosin nykyään myös voi olla tämmöisiä erikoiskutsumerkkejä, kuten esimerkiksi vaikka 60. Mm-hmm. Voi olla ehkä vähän siitä myöhemmin. Sitten on tämä
suffiksiosa. Eli se on sitten yhdestä kolmeen kirjaimeen tai jopa neljäänkin merkkiin sitten, riippuen vähän, on tämmöisiä erikoiskutsuja saatavilla. Kyllä. Tuossa Otava Tuomi, 16-vuotias radioamatööriharrastaja, voidaan laittaa sinne ruutuun näkyviin tuota sinun nimikylttiä, niin nähdään, että siellä perässä näkyy tämmöinen, se on Otavan henkilökohtainen tunnus, eikö vain? OH3OT, ilmailuaakkosi Oskar Hotel 3 Oskar Tango, eikö vain? Joo, juurikin näin. Kyllä. Onko siis nämä niin kuin henkilökohtaisia nämä, myönnetäänkö siis jokaiselle radioamatööriharrastajalle oma henkilökohtainen kutsu? Joo, just näinhän se on, että meillä pitää olla joku, mistä me erotetaan ihan maailmanlaajuisesti ja Suomen sisälläkin. Me ei ruveta sekoittamaan ketään muuta itseensä. Kyllä. Ja tämä OH, niin kuin mainitsit, että se on tämä Suomen oma tunnus, eli puhutaan maatunnuksesta. Joo, vaan. Ja, se, ja niitä on muitakin, se ei ole ainoa sitten. Että okay. Nyt esimerkiksi, kun oli tämä Suomi 100 vuosi, niin suomalaiset radioamatöörit sai käyttää tämmöistä OF, eli Otto Faarao, prefiksiä. Ja okay. Se oli sitten vaan, korvattiin tämä OH sillä Otto Faaraolla. Oh, se toi tämmöisen tietyn pikantin sävyn tähän. Okei. Suomi 100. Jos nyt otetaan tähän Henri ja Heikki, niin jos te tämmöinen vaikka joku aloituskutsu, niin millä tavalla kun te otatte yhteyden, millä tavalla tämmöinen perinteinen aloituskutsu menee keskenään? No se riippuu siitä, että miten se, tehdäänkö se tämmöinen niin sanottu yleiskutsu. Joo. Esimerkiksi, että yleiskutsu, tässä OH2 Lauri Heikki, OH2 Lauri Heikki, OH2 Lauri Heikki, kuuntelen. Se oli niin kuin suunnattu yleisesti kenelle tahansa. Kuka kuuli sen? Okay. Ja kuka tahansa voi vastata siihen. Just. Eli minä saattaisin tämän kuullessani sitten vastata, että Otto Heikki 2 Lauri Heikki, Otto Heikki 2 Emeli Paavo 5, jolloin sitten mikäli olisi niin hyvä tilanne, että molemmat toisemme kuulemme, niin siitä sitten voidaan lähteä sitä yhteyttä viemään eteenpäin. Saatteko te keskustella sinne ihan mitä työ haluatte vai onko teillä, miten nämä määräytyy nämä keskustelut? No siinä on olemassa semmoinen niin sanottu radioamatöörien herrasmies ja säännöstö, että etiketti. Tai etiketti, kyllä, juuri näin. Etiketti, joka määrittelee, että sana on vapaa pois lukien, että uskonto, politiikka ja kaupankäynti radioamatööriyhteyksissä ei ole sallittuja. Joo. Eli me pidetään kuitenkin yhteyksiä ympäri maailman paljon erilaisista taustoista tulevien ihmisten kanssa, niin halutaan sitten rajata tämmöiset sinällään ehkä toisinaan tulenarat tai semmoiset aiheet, jotka saattaa helposti aiheuttaa ristiriitoja kokonaan pois. Ja on niin kutsuttu tämmöinen ham spirit, joka kuvaa sitä kaikkien radioamatöörien keskinäistä semmoista niin sanottua hyvää tahtoa ja hyvää keskinäistä suhdetta, niin se ikään kuin vaatii, että pysytään kohteliaana toisilleen ja keskustellaan semmoisista aiheista, että se keskustelu pysyy kaikille osapuolille miellyttävänä. Nyt otetaan illan ensimmäistä puhelua lähetykseen. Oikein mukavaa maanantai-iltaa suorassa kansankesken lähetyksessä olet. Kukapa on langoilla? Täällä on Vili Virtanen, OH3, Ville. No tervehdys. Mistä päin Suomea rimpauttelet? No nyt mä soittelen Hattulasta. Okei, no niin. Minkälaisia ajatuksia? Sä sen oman kutsusi tuossa mainitsit, mutta onko tuttu mies kyseessä? No kyllä minä ainakin Vilin tunnen. Okei, minkälaisia ajatuksia? Kuinka pitkään olet alan harrastajana ollut? 70 vuotta. 70 vuotta? Joo, mä olen 93 täytän ja vielä aktiivisesti tässä toimin. Okei. Aika hienoa. Onko sulla minkälaista laitteistoa siellä kotona? No nyt minun varsin suurempi amatööritoiminta päättyi 2014, kun mulla oli 60 vuotta kääntyvä antenni käytössä, mutta silloin luovutin tuosta kesämökistäni ja asuin nyt tässä Parolan keskustassa ja pelkkä lanka-antenni. Ja pidän määrättyjä skediyhteyksiä kavereiden kanssa, jotka on alkanut tuon 70-luvulla jo. Ja olen aikoinaan työskennellyt kaikki maat ja tällä hetkellä kai ykkösenä tuolla niin sanotun Honorollessa. Ja olen paljon hyötyä saanut tästä toiminnasta, oppinut englannin kielen, en ole koskaan lukenut koulussa englantia ja joudun työssä käyttämään sitä ympäri maailmaa, tai sanot ei ympäri maailmaa, kun länsipuolella paljon käynyt ja ystäviä olen kaikissa hyvin useissa maissa,
mutta valitettavasti he ovat nyt niin kuin silent key. Itse tässä vielä jotenkin pyydystä ja vanhat ystävät ovat jo häipyneet. Joo, okei. Onko sulla minkälaisia vinkkejä tuolle Otavalle, joka on nuori alan harrastaja, niin kun hän on sitten aikanaan 70 vuotta ollut radioamatöörinä, niin minkälaisia vinkkejä tuonne polulle antaisit? No, tämähän on kovasti muuttunut tämä amatööritoiminta siitä, kun minä aloitin. Ja tässä on muuttunut sähkötyksestä puhetoimintaa ja puhetoiminnasta eri aaltoalueille. Ja nyt on tullut, nämä digitaalimodet on tullut SSTV, siis Louskan TV-lähetykset. Olen ne kaikki käynyt lävitse viime vuosina tulleet, niin niistä en ole pystynyt enää harrastamaan. Mutta toivon, että tämä nuoriso ei hylkää tätä harrastetta. Tämä on elämälle, ainakin meikäläisessä on ollut suuri tapaus. Ja ei yksistään ajankulua, vaan tästä myös oppii kyllä, niin ammattia kyllä. ja kieltä varsinkin ja ymmärtää maailman eri kansoja. Tästä kiitoksia oikein paljon puhelusta sinulle ja mukavista lämpimistä sanoista. Ja sitten 70 vuoden päästä tai 67 vuotta tästä eteenpäin kansakeskeohjelmassa sitten Otava soittelee meille suoraan. Joo, ihan varmasti. Ja kertoo sitten kokemuksia tuleville alaharrastajille. Kuinka paljon Otava alalla on nuorisoa? Sanotaan, että eihän tässä nyt yhtään osaa sanoa tarkkaa määrää, mutta kyllä mä uskallan sanoa, että mennään monissa kymmenissä, ellei lähennellä jo sataa huomattavasti. Okay. Riippuu ihan tietysti, että miten nuorista puhutaan, mutta jos puhutaan tästä sanotaan alle 25-vuotiaista, niin kyllä mä uskaltaisin sanoa, että melkein 100 on ainakin jollain tavalla harrastuksen parissa mukana. Se on hienoa, kun ajatellaan, että se luo sitä jatkumoa sitten, mutta toivotaanko kuitenkin enemmän tai niin kuin harrastajia? Totta kai joo, ja tämä on nyt tässä viime vuosina, niin on nuorisot on tavallaan järjestäytynyt tavallaan, että heillä on hyvin paljon tämmöisiä yhteisiä kokoontumisia, he järjestää omia tämmöisiä tapahtumia, he menevät jonnekin hyvälle asemalle pitämään vaikka viikonlopuksi yhteyksiä, ja niin Otava kyllä on tietää näistä, sä osaat kertoa enemmän niistä, mitä on, että niin. Joo, meillä on tosiaan paljon yritetään saada totta kai nuoria harrastuksen pariin, että ollaan messuilla markkinoimassa, järjestetään nyt ihan kaikille vink vielä kerkeä ilmoittautua, meillä on Mustilan kilpailuasemalla tämmöinen niin kuin nuorille ihan vaan voi tutustua harrastukseen, päästä ihan vasta alkaen, ei tarvi yhtään mitään tietää, käykää katsomassa Suomen radioamatööriliiton sivuilta ihmeessä, että mitä sinne näkyy. On helppo löytää. Sinne verkkosivuille vai? Mustilan asemalle. On sinne verkkosivuille. Joo, sinnekin. Joo. Sinne kerrotaan vielä, mikä se on tämä, no Googlesta löytyy, kun sen laittaa, mutta mikä on verkkosivu osoite tuonne, jos joku haluaa käydä vähän tutkimassa siellä ohjelmaa katsoessaan? Se mennään tällä lyhenteellä, eli sral.info. sral.info. Info. Selvä. Sinne älypuhelimia, kun siellä räpläilette ja laitatte kovaa kyytiä meille tänne niitä tekstiviestiä tuossa ruudun alareunassa näkyvä numero, niin siinä voitte sitten verkkoselaimen kautta käydä tuolla sivulla tutkimassa ja liittymässä vaikka sitten jäseneksi. Tai kannattaa jäseneksi liittyä ennen kuin on tämä peruskoulu, mutta sieltä löytyy varmasti näitä kurssejakin. Minä siellä kävin katsomassa, niin Jyväskylässä ainakin järjestetään joku peruskurssi nyt. Kyllä. Ja varmasti muuallakin Suomessa näitä aina sitten aikaa jo. Niitä on ihan jatkuvasti ympäri Suomea, että sieltä vaan lähimmältä kerholta kyselemään. Kyllä vain. Seuraava tekstiviestiä otamme ruutuun. Paljonko naisia on mukana radioamatööritoiminnassa Suomessa? Sulla dataa. Mulla ei ole tarkkaa dataa, mutta mitähän mä nyt sanoisin? Kyllä on, mutta lukumäärästä en kyllä uskalla mennä sanoa. Sano enemmän kuin 100. Kyllä, kyllä. Eli kuitenkin on. On, joo, kyllä, kyllä. Ja maailmalla on varmasti. On maailmalla, kyllä, kyllä. Joo, 3 miljoonaa mahtuu muitakin kuin kyllä, miehiä. Kyllä. Joo. Ja sanotaan, että Suomessa ehkä nyt viime vuosina, kun on nuorempaa porukkaa tullut mukaan, niin se sukupuolijakauma on alkanut vähän muuttua ja tasoittua. Ehkä perinteisesti silloin vuosikymmeniä sitten harrastuksen pariin päätyi enemmän miehiä ja se on
myös vetänyt paljon semmoisia ihmisiä, jotka on tehnyt sitten uraansa esimerkiksi sähkötekniikan parissa tai tietoliikenteen parissa ja radiotekniikan parissa. Mutta nyt mitä on seurannut nuorta porukkaa, jotka on tullut harrasteen pariin, niin siellä se ei ole enää yhtään niin selkeä, vaan se on ihan huomattavasti tasapainottunut. Joo, ja täytyy sanoa, että me ollaan vielä Suomessa niin kuin hyvällä mallilla tässä, että juttelin ruotsalaisten radioamatöörikavereiden kanssa asiasta, ja heillä ei ole paljon yhtään naisia harrastuksissa mukana. Okei, joo, siellä on siis tekemistä sitten asian kanssa. Kyllä. Otetaan seuraava tekstiviestiä ruutuun. Käytetäänkö morsetusta enää radioviestinnässä? Kyllä. Käytetään. Kyllä käytetään. Onko meillä tässä pöydällä nyt sellaista laitteistoa? Meillä on siinä pöydällä tuossa ihan etureunalla on tuommoinen perinteinen niin sanottu pumppuavain, eli tämä tässä. Eli tämä on ihan tämmöinen vanhana mallinen ja tämähän merkki kuuluu. Nyt mulla oli ihan väärä avainote. Nyt mä kouluttajana täytyy korjata heti tilanne. Kyllä, sähkötystä eli morsitusta käytetään edelleen ja jotkut jopa ei tee mitään muuta kuin sähköttää. Pitää kaikki yhteydet. Okay. Meillä on esimerkiksi kaveri, jonka kutsumerkki on OH2 Bertta Eemeli eli Pertti. Hän on puhetyöläinen. Hän sanoi, että hän puhuu ihan tarpeeksi työkseen, niin hän sähköttää. Hän sähköttää. Kyllä. Hän on erittäin hyvä sähköttäjä. Okei, eli tässäkin voi olla niin kuin eri tasoisia sähköttäjiä. Niin. Kyllä, joo. Siis nykyään hän ei enää vaadita radioamatööritutkinnossa, ei tarvita enää sähkötystutkinnon suorittamista. Mm-hmm. Silloin kun mä olen suorittanut kokeilasluokan vuonna 1977, niin silloin se oli vaatimus. Ja myös sitten yleisluokka 79, kun suoritin, niin silloinkin oli vielä. Ja silloin oli kokeilasluokassa vaatimuksena oli 40 merkkiä minuutissa ja sitten yleisluokassa oli 60 merkkiä, lähetys ja vastaanotto. Kyllä. Miten tuolla niin sähkötetään vaikka sinun henkilökohtainen tunnus, jos nyt sitten Otetaan täältä tämä, niin tulee se oikea avain, ettei tule väärään käsistä. Tässä on nyt tämmöinen oikeaoppinen sähkötysavain, että tässä on painava pohja. Joo. Ja nyt jos mä sähkötän esimerkiksi oman kutsuni OH2LH. Semmoinen. Se oli siinä. OH2. Ja sitten jos mä annan vielä oman nimen, tämä on semmoinen, millä saa yleensä. Meillähän nämä itänaapurin kaverit on ollut perinteisesti kovia sähköttäjiä. Joo. Ja sitten jos mä annan kutsunimeni Hessu, joka siinä on pelkästään pisteitä ja yksi viiva. No se oli ihan selkeä Hessu. Niin, tämä oli semmoinen, että tämän kun sähköttää riittävällä nopeudella, niin sieltä tuli kysymysmerkkejä vastausta. Ja tämähän nyt on tämä. Mikäs on hei kysymysmerkki sitten, kun se. No niin, just. Pipi, pääpää, pipi. No niin, pipi, pääpää, pipi. Mulle on itse opetettu toi, kuka kutsui ketä. Eli tässä on siinä muistisääntöjä näissä sähkötysmerkeissä. Mutta periaatehan on se, että sähkötyksen oppii kaikkein parhaiten, jos on vähän tämmöistä musiikkipohjaa. Ja esimerkiksi Suomessa, niin tuolla sotilaspuolella, niin kova sähköttäjä varusmiehistä on ollut Lasse Mortensson. Okay. Hänellä taitaa olla edelleen niin kuin puolustusvoimien varusmiehistä kovin taso. Eli muistaakseni olisiko ollut 137 merkkiä lähetys ja vastaanotto. Okay. Ja siinä tuli sitten kaiken näköisiä juttuja, kun hän oli varusmies ja siellä niin kuin kantahenkilökuntakaan ei välttämättä päässyt ihan siihen kiinni. mutta musiikkimies. Kyllä, kyllä. Joo, eli tämmöisistäkin taustoista on hyötyä. On. Ja sitten vielä tämä, kun mä mainitsin, että tämä on tämmöinen niin sanottu pumppu, eli tämmöinen tavallinen. Vähän sitten joo, tuo kamera. Tällainen niin kuin perinteinen sähkötysavain, niin nyt aika paljon nykypäivänä käytetään tällaista niin sanottua elbukia, eli on avainnusosa, jossa on kaksi tämmöistä tyynyä, kun niitä painetaan, toisesta tulee pisteitä ja toisesta tulee viivoja. Okay. Ja sitten vaan yhdistellään niitä, eli siinä vaan sormet heiluu edes takaisin ja sieltä tulee se merkki, että siinä nimittäin pääsee suurempiin nopeuksiin. Tällä pumpulla tässä on vähän niin kuin ranteesta kiinni, että niin, että kuinka on reinattu ranne. Niin, joo, niin. Joo, se on niin sanottu kumiranne, niin se sujuu hyvin. Joo, en viitsi nyt tässä suorassa lähetyksessä sanoa, että mistä sitä treeniapua saa, mutta tässä vielä ehditään yksi tekstiviesti nopeasti käydä läpi ennen kuin käydään jälleen kerran katkolla. Kuinka paljon maksaa laitteet harrastaa tuota radioamatööriä ja paljonko on jäsenmaksu? No mä itse asiassa tänään kerkesin just laskeskella että kuinka paljon tarvitaan rahaa siihen, että pääsee alkuun. Ja radioamatööriharrastushan on siitä hyvin samankaltainen kuin moni muukin harrastus, että alkuun pääsee kohtuu pienellä investoinnilla, mutta ylärajahan tietysti kalustohankintoihin ei ole, että
Heikkihän hyvin vertaa sitä autoharrastukseen, että kyllä sä 200 eurolla jonkunnäköisen auton saat, mutta kyllä siihen miljoonankin saa upotet. Mutta sanotaan näin, että 100 eurolla pääsee niin sanotusti harrasteeseen kiinni. Eli jos tutkintomaksut ja kaikki nämä, mitä pitää viestintävirastolle suorittaa, maksut lasketaan yhteen, niin ne on ehkä noin hiukan alta 70 euroa. Ja sen jälkeen periaatteessa harrastus on kohtuullisen halpaa jatkossa, koska vuosittain tarvitsee maksaa vain noin 18 euron suuruinen taajuuslupamaksu. Okay, ja sitten tietysti tulee tämä kalustopuoli, niin tämmöisen esimerkiksi niin VHF ja UHF alueella, eli kuten voidaan käydä sitä tarkemmin läpikin vielä, eli hintaluokka 20-30 euroa, tämmöisen saa sitten tilannetista ja sitten tämmöinen, millä päästään sitten ympäri maailmaa niin sanotusti radio, niin sitten sanotaan, että käytetään 300 ylös uudelleen. Ja näitä vetäviä tutkitaan illan aikana vielä lisää. Nyt on aika hyvin kuitenkin erillä jääkaappi-ylypeä hakemaan se kahvi, jotta kohta päästään tiukalla saapareita erilaisia. Lupsaksakaa, maanantai-ilta. Se on tämä kello aika iloisilla, kun on kansankesken ohjelman aika. Ja kuten tässä nyt ollaan opittu, niin tämä interaktiivisuus on tämän ohjelman pääjuttu. Ja tämä on tuota radioamatorin toimintaa myös Suomessa. Voi lähes meitä täällä on tekstiviä ja ruudulla varmassa myös hyvää numeroa tai soittamalla. Ja olet hyvin aktiivisia. Ja tämän lähetys aikaan jo, mutta niin otetaan kello 23 saakka. Ja muistutuksena nyt, jos ihan alusta on päässyt tämän ohjelman kimppuun, niin huomenna 10.12. Kaapelissa olemme uusintamaan. Ja perumattomasti on se meidän verkkosaite, mistä löytyy myös kaikki. Vahvat kansankesken lähetykset, tiukkaa asiaa, aina maanantai-iltaisin. Kannattaa pysyä kankalalla. Ja pitää itseänsä vaikka tulitikuilla huolehdella. Täällä paikalla on radioamatööri, ammattilaisia, harrastajia ja amatööreitä, mitä näitä kutsutaan. Kouluttaja Heikki Lapinilta, hyvää iltaa. Henri Sipilä, hyvää iltaa. Ja Tavata Vuomi, 16-vuotias alaa harrastaja. Siinä mennään niin semmoisessa skaalalla. Täältä päin tuonne päin, niin päästään semmoiselta jakaumassa tässä. Tätä ikäjakaumaa menee itseasiassa. Kyllä. Onko ala semmoinen tämä radioamatöörin toiminta, että sitä pystyy niin kuin vaikka autoradion ottamaan sitten. Onko joskus vahvaan jollain hirveän antaneita autokatolla lisää ja siellä radioiden mukaan autossa, vai onko jotain muita laitteita kuin näitä tämmöisiä leveitä? Kyllä siellä voisi olla jotain muitakin, mutta kyllä se mahdollistaa, että näinkin, että esimerkiksi tämmöinen radio, tässä on vähän isompi radio, niin noita on ihmisillä autossa. Yleensä sen radiomedioiden tunnistaa jollain tuommoinen laite ihan vastaava autossa, niin siellä on jossain kohdassa autossa semmoinen hirmuinen piiska. Siellä ei saa takapuskuskura vaivaa. Sitten on tietysti ihan tämmöistä pientä käsiradioa, käsiradioa voi käyttää autossa. Ja sitten tehdään, että tuossa on tämä yksi radiomedio vielä. Tuossa pöydällä, joka on itse asiassa hyvin pitkälle samalla mallilla tässä isossa kirjassa, noin eroon tässä on enemmän tehoa. Tästä saa saada tietää on viisi vastia. Mutta noin teknisessä sijassa niissä on sama homma. Kyllä, kyllä. Miten se kuitenkin yritykseen tämmöisellä ihan peruskäsikseikalla enää? Nämä on tämmöisiä lähipuhelimia vai pojaako tämmöisen mystiläistä pitkiin matkoihin? Kyllä. Toihan on jo periaatteessa, meillä on kaksi. Siinä on siltä kohdia tässä toinen, ja me pidettiin yhdessä keskenään. Niin nyt vähän maasta riippuen, mutta 10-2 kilometriä. Vähän mennään pitemmälle. Mutta sitten radioamatöörit käyttävät tämmöisiä toispuistisia asioita, eli piippijärjestelmiä. Eli siinä tehdään johonkin horkoiseen paikkaan, laitetaan tämmöinen auto-automaattiasema, joka välittää tämän liikenteen. Eli tästä radiosta puhutaan, se menee näin toispuistisemaan, sieltä lähdetään sen alas toisella säydellä, jota tämä taas kuuntelee, ja sitten vuoro vaihtuu. Nämä toisten asemassa esimerkiksi Helsingissä on Tomahma. Tässä Järvenpäässä on yksi siinä vesitoimissa muistaakseni on yksi tämmöinen radioamatöörin toisten asema. Se sitten venytää sitä kantomatokaa. Miten se asema käytännössä, kun jos joku tietty taajuus valitaan, niin tunnistaa, lukeeko se toisten asemassa useita eri taajuuksia samaan aikaan? Ei, vaan siinä on sillä lailla, että valitaan tuosta radiosta tietty kanava, joka on
yhdistelle toistoisemman liikennin. Koska siellä on lähetys ja vastaanottaa jotain eri. Ja kun me lähetetään tällä, niin se vastaanottaa sieltä toistoisessa. Ja se saman tien lähetetään toisella tajutella ulos, jota tämä taas kuuntelee. Ja sitten se taas päivä-aivasta. Eli kun tämä rupeaa puhumaan, niin se lähetetään sitten sillä tajutella, millä se kuuntelee se toistoisemmas. Ja se toistoisemma lähettää sen saman sitten signaalin alas toisella tajutella, jota tämä taas kuuntelee. Ja se toimii automaattisesti. Okei. Muistatko esimerkiksi tällä seudulla, nyt ollaan siis Keravalla täällä Alfa TV:n studiolla, niin jos nyt laittaisit tuon käsikapulan päälle, niin olisiko sieltä mahdollista kuulua jotain tuota, jos se laittaa tuohon pöydän. Onko tässä joku semmoinen toista asia? Järven päätä tällä päätä Hyrylässähän ei taida olla. Joo. Tuossa voidaan katkoaikana, katkoaikana laittaa vaikka päälle, niin jos sattuu, että sieltä joku... vaikka sinä harrastaja sillä kotikatsomussa, niin vehkeet päälle, niin kuullaan mahdollisesti jotain yhteyksiä. Sen verran lisäisin vielä näihin toistin asemiin, että sen lisäksi, että niitä laitetaan korkeisiin paikkoihin, niin niitähän on myös lähetetty monta kymmentä vuotta jo tuohon maata kiertävälle radalle, eli on myös tämmöisiä radioamatöörisatelliitteja, jotka kiertää maata, ja samankaltainen toistin asema saattaa olla mukana, jolloin sitten siinä vaiheessa, kun satelliitti on siinä sinun niin sanotusti horisonttisi alueella, niin pystytään pitämään sitten sen satelliitin kautta yhteyksiä. No, nämä vanhan koulukunnan satelliitit on tämmöisiä olla, että ne menee nopeasti tästä ylipäätään niin kuin, ja kiertää maapalloa nopeammin, mitä maapallo pyörii. Mutta nyt tässä on ihan tällä viikolla jopa, jos hyvä tuuri käy, niin torstaina saattaisi olla lähdössä, niin tämmöinen tietoliikennesatelliitti, josta on radioamatööreille varattu laite, tila, lohko, ja se olisi tämmöinen ensimmäinen geostationaarinen satelliitti. Eli se pysyy maahan nähden paikallaan. Se tarkoittaa vain sitä geostationaarinen. Ja sen satelliitin antennin peittoala kattaisi Euroopan ja Pohjois-Afrikkaa myöten, ja sitten se menisi ihan tuonne Suomessakin, ihan tuonne Pohjois-Lappiin. Jos se saadaan sinne ylös, on uusinta tekniikkaa, ja sitten siinä on sillä, että siellä pystytään esimerkiksi, on tämmöinen niin sanottu transponderi, eli tämmöinen vastaanotin ja lähetin yksikkö, joka vastaanottaa useimpia signaaleita kerralla, ja ne lähettää ne alas sieltä sitten useammalla tietyllä taajuusvälillä. Eli siellä, jos oikein sitä käytetään, niin siellä pystyy noin 100 asemaa työskentelemään yhtä aikaa. Okei. Nyt mennään viestien kimppuun, niitä teiltä on tullut hurja määrä ja ohjaaja tuolla tämän kiehuvat vedet kohta niskaan, jolleen niihin kimppuun. Päästä nyt seuraavan viesti ruutuun. Miksi puhutaan radioamatööreistä? Kaverit vaikuttaa ammattilaisilta. No, kerropa sinä alan nuori harrastaja, Otava Tuomi. Joo, sitten mä oon otettu, kun joku sanoo radioammattilaisilta. Ehkä me ollaan tämmöisiä maailmassa säätäjiä kumminkin, niin ei ihan kukaan vielä välttämättä, paitsi ehkä Hessun palkkaisi johonkin. Tullekin varmasti. Joo, mutta ei kaukana ollut. Mutta kyllä se varmaan, niin kuin tässä puhuttiin, että sen tutkinnon joutuu suoraan, niin siellä jo tulee tavallaan semmoinen laaja peruspaketti sitä tietoa. Joo. Ja sitten matkan varrella sitä oppii koko ajan lisää. Ja voin sanoa, että itselle 12-vuotiaana lähdin ekan kerran miettimään niitä tekniikka-osioita, niin olin kyllä aika kujalla vielä siinä vaiheessa näistä. Aikaisin tekemään loppii tässäkin hommassa myös rajoja ihmettelemällä, miten toimii oikeasti toimii, eikä pelkästään, mitä siinä näytöllä tapahtuu, vaan kyllä se niin kuin avaa maailmaa tuolla kannalta, varsinkin nuorelle ihmisille erittäin paljon. Kyllä. Ja historiallistahan tämä termi tulee siis siitä, että kun aikanaan oli ensimmäiset ammattimaiset radiooperaattorit ja käytettiin, miettiin kaupallisia sähköyhteyksiä sitten eri paikkojen välillä, ja sitten kun tuli ensimmäiset harrastajat, niin tämä juontaa sieltä asti periaatteessa juuresta, eli sillä kuvataan sitä harrastuksen luonnetta, eli se on erotuksena kaupallisesta radiotoiminnasta. Kyllä, kyllä. Joo, ja muuten tämä on niin kuin päätynyt siihen, että minusta on tullut radioalan ammattilainen. Että... Sinä ammattilainen. Joo, tässä on se. Mä pidän itseäni kyllä radioamatöörinä, mutta mä teen niin päivätyökseni ihan radioalan töitä. Okei, sopiko vähän, avaatko pikkusen? No, kun päät on näitä sinisillä vilkuilla varustettuja autoja ja niissä on radiopuhelimia, niin se on mun leipälaji. Joo, ja varmasti tämän virvetermin voi tässä mainita, eli virvepuhelimista varmasti puhut, ja monissa TV-ohjelmissakin mainitaan tästä virvestä. Kyllä, ja se on ihan se yleinen nimi, eli viranomaisverkosto. Kyllä, joo, ne on tukiasema-asiat, tukiasemat, niiden radio-osat ja antennit, ne mastot, ne on niin kuin sitä, mitä kyllä. Itse asiassa nyt kun mentiin tietenkin
tästä asiasta nyt ei sen kummemmin puhuta, mutta joskus aikanaan, jopa minä muistan sen, että poliisit ja viranomaisetkin oli semmoisella taajuuksilla, että ihminen pystyy partnerivälineillä niitä kuuntelemaan. Nykyään, kun on menty tähän virveverkkoon, niin eikö tämä järjestelmä toimi tämän GSM? Vai meneekö se tavallaan semmoisessa, että kukaan ei enää tänä päivänä pysty niitä kuuntelemaan? Ei, niitä ei pysty kuuntelemaan. Juuri näin. Siis sanotaan, että täytyy olla aika iso toimija, jotta pystyy sitä kuuntelemaan. Kyllä. Siinä pitää olla niin kuin juuri näin. Laitteita, joissa on paljon tietokonekapasiteetteja ja sitä vaatii rahaa. Kyllä, juuri näin. Siinäkin tekniikka kehittynyt. Mutta siinä on juuri se, että se on niin kuin viranomaisille turvattu. Joo, juuri näin. Liikenne. Kyllä, ja sitä käyttää myös palopelastus, poliisi, tulli, kaikki nämä. Juuri näin. Seuraava tekstiviesti otetaan ruutuun. Voiko armeijassa saada alan koulutuksen? Kyllä. Siis, se oli hyvin armeijamaisesti. Kyllä. Kyllä. Tota, niin, Suomen puolustusvoimat kouluttaa vielä tällä hetkellä jonkun verran sähkötystaitoa. Varusmiehille ja sitten myös puolustusvoimassa sotilasradiomoottoriasemia. Eli jos on, nyt kun esimerkiksi toi Potava tuosta menee puolustusvoimiin, niin siellä voi olla sillä paikalla, sitten kun hän suorittaa varusmiespalvelua, niin voi olla sotilasradiomoottoriasema ja okay. Hän voi siellä sitten harrastaa. Joo, ja sanotaan, että isoja kesäleiriä vuosittain ja näillä on usein myös armeijalta oma asema, missä sitten pääsee vähän armeijan toimintaa harrastuksen kannalta tutustumaan. Okei, hienoa. Siis tässä on tämä varmasti tämmöinen yhteistyö myös sinne suuntaan. Siviilien ja on varmasti ihan mukavaa. On ja se, vaikka puhutaan paljon, että kaikki muuttuu digitaaliseksi, niin kuitenkin tuo sähkötystaito on semmoinen, että sitä kyllä jonkun verran täytyisi ylläpitää. Ja kyllä mä uskoisin näin, että puolustusvoimissa on se huomattu ja he haluaa. Kyllä. Mutta tietysti siellä koulutetaan jonkun verran joka vuosi. Kyllä. Seuraava tekstiviestiä ruutuun. Minkälaisia yhteyksiä saa 10 megahertzillä, 100 megahertzillä, entä 10 gigahertzillä? Joo. Mä voisin vastata, että 10 megahertzillä. Mä oon pitänyt kuuhun ja takaisin, eli käyttänyt kuuta peilinä. Eli tämä on yksi radiomoottoriharrasteen osa, on tämmöinen niin sanottu EME, EME, Earth Moon Earth -yhteydet, eli ammutaan täältä kuuhun signaali, se heijastuu kuusta jonnekin päin maapalloa takaisin. Ja mä oon pitänyt esimerkiksi Yhdysvaltoihin Suomesta yhteyden. Itse asiassa ihan tuosta Keravan nuorisovankilan takaa, siellä on ollut yksi kaveri, joka asui siellä Kaskelassa, niin hänellä oli semmoinen asema, että sieltä pidettiin yhteyksiä. Ja pidetään edelleen. Just, aika mielenkiintoista. Sitten toi 100 MHz, no 100, se on niin kuin 145 MHz on se, mitä radioamatöörit käyttää, niin mitäs siellä nämä pikku käsipuhelimet toimii sillä taajuusalueella, mutta kyllä sielläkin, niin kun, jos on vähän tämmöistä isompaa antenniharavaa, joka näyttää siis televisiota yhdeltä vähän isompi kokoinen, niin mä olen esimerkiksi itse pidin viime viikon tiistaina, oli tämmöinen pohjoismainen kilpailu, niin tiistai, niin sanottu tiistai-testi, niin pidin siellä yhteyden Valko-Venäjälle. Siis 700 vähän päälle kilometriä tuli siinä, mutta kyllä sitten kun nämä radiokelit on sopivia, niin olen pitänyt, musta olen mennyt Bakuun, olen pitänyt yhteyden 145 MHz puheella. Okei. Sinne tuli matkana joku pari tuhatta vähän reilu. Okei. Ja mainitsit tuon kelin, hyvä radiokeli, eli säällä on vaikutus. Ilmakehän säällä. Joo, ei tällä niin tällä mikä me tässä maanpinnalla koetaan, mutta se mitä tuolla yläilmakehässä tapahtuu. Okay. Auringon aktiivisuus vaikuttaa siihen ja ionisaatio, revontulet. Revontulethan on semmoinen myös ikään kuin peili. Okay. Eli kun suunnataan radiosignaali sinne, se heijastuu sieltä. Se on semmoinen, se on vähän niin kuin Linnanmäen tämmöinen, se mikä se on siellä? Peilitalo. Se vääristää sen signaalin myös, mutta sen pystyy tulkitsemaan varsinkin sähköisesti. Kyllä, kyllä. Otetaan seuraava tekstiviesti ja ruutuun puretaan pikkusen tätä tekstiviestiä. 10 MHz jäi vastaamatta, mutta otetaan kohta. Minkälainen antenni vähintään pitäisi olla? Korkeita mastojahan ei joka pihalle saa pystyttää tällä tekstiviestiä. Tämä on hyvä. Tämä on mä olen suosinut viime aikana ihan tämmöisiä lanka-antenneja. Pitkä lanka-antenni, joku 40 metriä yhteensä pituutta. Ja sitten se on sen sopivasti kun rakentaa, niin se toimii monella taajuusalueella ja siellä saa pidettyä yhteyttä. Minkälaisia antenneja teiltä löytyy itseltä? No, tavallaan oikein semmoinen superasku, mutta hänen isänsä myös harrastaa. Okei. Pasi on kanssa PT, niin hänellä on aikamoinen asema siellä. Joo, mutta sanon kaverin puolesta Tampereen terveisiä. Niin
Hän on ihan itse siis aloittanut tekemään asemaa ja vetänyt langan läheiseen tämmöiseen tolppaan. Ja siitä sitten ruvennut, ollaan pidetty itsekin sieltä useita yhteyksiä, niin sanottuja pusoja, ympäri Eurooppaa ja taitaa olla Euroopan ulkopuolellekin asti. Ja itse tapahtuu hyvin tämmöisellä niin sanotulla stealth-antennilla, että kun ei tarvitse olla välttämättä sitä jättikokoista pihaa. Tietysti fysiikka takaa sen, että mitä tietty raja asti isompi on parempi, mutta itsellä oli myös semmoinen 5 metriä pitkä langanpätkä, millä aloitin itse alun perin. Ja sillä on pitänyt muun muassa Yhdysvaltoihin ja Brasiliaan yhteyksiä. Eli isompia ei tarvitse olla. Kyllä. Joo, eli erilaisia vaihtoehtoja on ja kyllä. Tässäkin saa harrastaa itse päättää sitten. Se on se, että ruoka haluaa tahtoo vähän kasvaa sitten syödessä, että kyllä näitä sitten löytyy näitä oikein kovia superasemia, joissa on, saattaa olla jopa lähes 100 metriä korkeita mastoja, 40 metriä. Käydään tuossa katkon jälkeen vähän läpi tätä vielä tätä mastopystytystä, mistä sitä pitää lupia hakea, mikä siihen vaikuttaa. Mutta kerro vielä tämä 10 MHz. Kun se joo, se 10 MHz on semmoinen sähkötystaajuusalue, siellä vaan saa sähköttää. Siellä, se on nyt tullut niin kuin käyttöön vasta tässä, mitä nyt sanoisin, 15-20 vuotta sitten radioamatööreille. Mutta siellä on nämä digimodet ja sähkötys. Joo. Ja sillä saa kyllä, mä olen siellä pitänyt ihan Etelä-Amerikkaan yhteyksiä ja Japaniin. Ja sanotaan näin, että kun kello lähenee tässä kovakyytiä 22 vielä tuntia jäljellä, niin minähän olen tässä kello 23 mennessä kuin radioamatööritutkinnon suorittanut. Eli tässä saadaan, saankohan tutkinnon suoraan käteen, kun lähetys on loppunut. Ei tullut papereita mukaan. Kyllä. Kello on nyt tosiaan sen verran, että käymme jälleen katkolla. Ei huolta, tunti on vielä ohjelma-aikaa jäljellä. Vauhdilla nämä illat aina hujahtaa, sitä ei ymmärrä tällä studiolla, että miten nopeasti se aika voi kulkeakaan. Toivottavasti teillä siellä olohuoneen sohvalla tai sängyllä, kun makoilette, niin aika menee yhtä leppoisasti. Lähettäkää vielä edelleen viestejä ja katkon jälkeen saa myös soitella lähetyksiä omia kokemuksia radioamatööritoiminnasta. Nyt lähdemme pienimuotoiselle mainoskatkolle. Kesken. No niin, täällä posetellaan lähetyksen jälkeen täällä radioamatööritoimintaa. Otava Tuomi on täällä radioamatööriharrastaja paikalla. Näytäpäs miten morsetellaan. Katsotaas. Miksikä tätä voidaan heikko kutsua? No, se oli ihan oikein. Sanoisin, että vähän tökkii, semmoinen tökkivä käsiala. Se on se kumiranne. Se kumiranne pitäisi, joo, kumiranne pitäisi löytyä, eli sähkötysavaimen otehan on täällä tätä niin keskisormi ja peukalo näin ja etusormi tohon ja sitten. No se näyttää kyllä. Okei, tuo näyttää aika ranne, ranne tekee työ. Tämä on huomaa, että on 40 vuotta muuten morsetettu. Tämä on puolustusvoimissakin opittu. siellä tätä harjoiteltiin. Tämä ohjelma on siis Kansan kesken ja tässä vielä noin tunteroisen verran viedään radioamatööritoimintaa Suomessa eteenpäin. Ja teiltä on oikein hyvästi tullut tämän illan aikana kysymyksiä. Niitä voi edelleen tuonne lähetyksen loppuun asti lähettää. Paikalla on kouluttaja Heikki Lahtivirta, joka kommentoi tuossa juuri Otava Tuomen käsialaa morsetuksessa. Ja Henri Sipilä istuu keskellä. Eikö ole hienoa istua vierekkään punaisella sohvalla? Kyllä. Hei, mennään teidän lähettämiin tekstiviestiin. Otetaan seuraavaa tekstiviestiä ruutuun. Kuinka internet-sovellukset ovat vaikuttaneet radioamatööritoimintaan tekniikan osalta? Tämä menee vähän tuolle Henrin suuntaan. Tämä on semmoinen. Joo, no siis sanotaan, että internet-sovelluksista, jos puhutaan ihan nimenomaan netistä, niin yksi iso muutoshan on sen kautta tullut tämmöiset klusterit, joiden kautta pystyy sitten toiset radioamatöörit laittamaan tietoa, että mistä esimerkiksi joku toinen asema on äänessä tai kutsuu esimerkiksi tätä yleistä kutsua. Varsinkin kun puhutaan tämmöistä harvinaisemmista maista tai semmoisista kohteista, mihin ihmiset haluaa pitää yhteyksiä. Yleensä ne on tämmöisiä just maita, jotka on joko hirveän kaukana tai harvemmin äänessä. Usein vähän sekä että. Niin sitten tämmöisten palveluiden nettisivujen kautta voidaan antaa sitten tietoa reaaliajassa muille, että hei, nyt olisi tämmöinen saatavilla tällä ja tällä taajuudella. Sen sijaan, että aikaisemmin se oli puhdasta hakuammuntaa, sitten pyöriteltiin siellä pitkin ja poikin. Ja toivottiin, että sieltä tulee jotain haaviin, ja monethan tekee sitä myös yhäkin samalla tavalla, eli eivät käytä klustereita ollenkaan. Eli
päästään takaisin tähän, että... Semmoista hakuammuntaa. Kyllä, voi monella tavalla harrastaa, ja monille myös siinä on ehkä se tietty epävarmuustekijä tässä harrasteessa, se niin sanottu suola. Se on vähän kuin lähdet kalastamaan, että sä voit koittaa vaikka saada tiettyä kalaa sieltä, mutta sä et koskaan tiedä, mitä sieltä tarttuu, vai tuleeko mitään. Se on vähän sama tämän kanssa. Ja kyllä se on ihan kiva pyöritellä siinä nuppeja ja etsiä sieltä, mikä on sama tällä kertaa äänessä. Kyllä, kyllä. Sitten kun sieltä se iso kala tulee. No, onko tuossa silleen, että sen kala voi laittaa sen koukkuun itse valmiiksi sitten, eli tämä klusterointi on vähän sitä samaa sitten? Se, niin. No ei oikeastaan, vaan se enemmän ehkä voitaisiin verrata siihen, että sulla on veneessä kaiku, kalastajat tietää mukana, mistä voisit vähän katsoa, että tuolta näyttäisi löytyvän kalaparvea tai isoa haukea tuolta näkyisi, mutta ei se takaa sitä, että se sieltä tulee haaviin. Ja esimerkiksi voi käydä niin, kun tässä aikaisemmin puhuttiin näistä radiokeleistä, jotka vaihtelee päivittäin ja sitten isoissa tämmöisissä noin 12 vuoden sykleissä, eli auringon pilkkujakso vaikuttaa siihen. Niin voi käydä niin, että minä kuulen sen harvinaisen aseman, näen sen ison hauen tuolla, mutta se ei vaan näe sitä mun viehettä, eli minun signaali ei kulje sitä sinne asti. Kyllä tämä on niin hienoa, kuule, tässä käydään tämmöisiä vaikeita termejä läpi hyvin maallisilla asioilla, ja se on tämä ohjelman tarkoitus. Nyt on langan päässä, kuule, puhelu odottamassa. Oikein hyvää maanantai-iltaa sinne. Kukapa tällä kertaa linjoilla? Oikein hyvää maanantai-iltaa Aleksille ja Heikille ja pojille sinne myöskin sinne television puolelle. Ja kiitoksia. Tuossa ihan sattumalta muistin, että minunhan pitää kääntää tämä ohjelman puolelle. Ja itse olen radioamateri ja Aleksi, sinut tunnen, soittelin tässä joku kerta jostakin muusta asiasta. Okay. Tuossa niin kuin mä sanoin, että muistat varmaan, kun lenneltiin aikoinaan. Okei, okay, niin justiin. Joo, kyllä. Sä oot meidän ihan vakio katsoja täällä. Hyvä, että olet aktiivinen. Kyllä. Okei, okay. En tiedäkään, että radioamatoritoimintaa harrastat. Kuule, mä oon harrastanut 90-luvun vaihteesta asti. Okei, okay, kyllä. Mikä sun tämä tunnus on, niin miehet voi pian tunnistaa? Kyllä ne tuntee, oho, 6X on minun kutsuja. Mä äänestän. Kyllä minä tuntee tietää. Sitä minä tässä justin ajattelin, että jos haluaa niin tutustua täällä keskisemmässäkin radioamatööritoimintaan ja tähän porukkaan, mitä täällä pyörii, niin ensi viikon loppuna meillä on Äänekoskella radioamatöörien syyspäivät ja niin poispäin. Siellähän on kaiken näköistä. On esitelmiä tuommoista radiotekniikasta, mitä raktorissa esimerkiksi Valtra tulee esittelemään sitä ja kaikkea muuta tämmöistä. Nämä on tämmöisiä mukavia verkostoitumistapahtumia myös samalla. On ja siellä se sitten oppii näkemään ja tuntemaan kavereita ja se on... Tässä nykyään digitaalitekniikassa on mielenkiintoinen puhua niin kuin teidänkin kanssa, kun mä katson televisiota netin kautta. Ja tässä on 2 minuutin viive. Me pystytään niin kuin face to face puhumaan niin kuin radioamatööri puhuu. Se on just se yhteys reaaliajassa. Heikki, kertoisitko pikkusen, että pojat siitä DMR-radiotouhusta? Meillä on nimittäin tämähän on uusinta uutta, millä tavalla 20 radiolla pystyy pitämään ympäri maailman yhteyksiä. Jos siitä kertoisitte, niin se olisi ihan hyvää varmaan. Kiitoksia tästä kopista. Miehet, kertokaa tästä. Otatko sinä siitä? No, mä jonkun verran tiedän. Mä en ole itse sitä harrastanut, mutta tämä DMR on tämmöinen digital mobile radio. Okay. Periaatteessa tämän kokoinen radio esimerkiksi, ja sillä voi pitää vaikka ympäri maailmaa yhteyksiä. Ja siinä on ideana se, että se täällä jossain lähistöllä on asema, joka vastaanottaa ton signaalin, ja sitten se siirtää sen internetin kautta jonnekin muualle. Tää on vähän sama, siinä on niin kuin näissä DMR-radioissa, niin niille annetaan tavallaan, kerrotaan, että on Suomessa, ja sitten siellä on tietty systeemi, miten ne on niin kuin jaettu, annetaan tämmöiset tunnusnumerot niissä. Tämä ei ole DMR. Eli nämä ei ole niitä DMR-radioita? Ei, toi ei, mutta se on suunnilleen saman kokoinen radio. Joo, voi olla pikkusen isompi. Mutta. Minkälaisille tavallaan, jos ajatellaan tätä kyseistä radiokapulaa tässä, niin onko tämä niin kuin VHF vai minkälaisille alueille? Siinä on VHF ja UHF, eli radioamatöörialue 145 MHz ja 433 MHz.
Eli siinä on tavallaan kaksi taajuusaluetta samassa laitteessa. Mm. Okei. Okay. Plus siinä on taskulamppu. Se on tärkeä. Eli tätä voi tehdä myös yön pimeydessä. Kyllä. Hienoja vehkeitä. Ja tämän kyseisen laitteen hinta on se, Kiinasta tilattuna oli... Muutama kymppi, pari kolme kymppiä. Eli niin... todella edullisesti pääsee kyllä hommaan mukaan. Kyllä. Ja tässä on tätä skaalaa käyty läpi. Niin katsotaan vähän vielä tätä pöydän tarjontaa. Mä aika hyvin on kyllä käsitelty näitä puhelimia erilaisia tässä muuta. Mutta jos ajatellaan nyt sitten tätä niin sanottua järeää vekotinta, mikä tässä pöydällä on, niin mikä tässä tuota, eli tällä pystytään lähteä niin kuin hakemaan tuolta toiselta puolelta maapalloa hyvinkin kuuluvuuksia. Joo, tämä on itse asiassa, sanoisin, että tämä ei ole järeä, tämä on sellainen keskiluokan laite, eli tuommoinen 100 wattia lähtöteho. Mm-hmm. Ja siinä tässä laitteessa on tämä niin sanottu HF-alue, eli lyhyt aaltoalue. Ja sitten siinä on myös 50 MHz, joka on suomalaisten radioamatöörien käytettävissä. Sen lisäksi siinä on 145 MHz ja 433 MHz taajuusalueet. Eli siinä on monta eri taajuusaluetta samoissa kuorissa. Okay. Ja sitten siinä on vähän tulee tehorajoitusta, että se HF-alueella siinä on se 100 wattia, mutta sitten niillä muilla... Tuleeko HF-lyhenteen high frequency? Joo. Kyllä. Ja sitten VHF eli very high frequency, eli 145 MHz, ja sitten tämä ultra high frequency UHF, eli 433 MHz, niin niissä on vähän pienempi teho sitten. Kyllä. Mutta tämmöinen laite, niin tämä on semmoinen, sanotaanko, että ei ihan vakavan harrastajan laite, mutta sanotaan, että semmoinen hyvä keskitason laite, ja sitten se on sellainen, niin kuin, jos ei nyt ihan kilpailuja hirveästi vorki, eli pidä yhteyksiä siellä, niin aivan semmoiseen niin sanottuun sunnuntai-vorkkimiseen hyvä. Kyllä, juuri näin. Hienoa. Siis tämä on kyllä aivan, ja tuon laitteen hinta oli se noin 700, mutta... Joo. Käytettynä saa näitä vähän halvemmallakin, ja esimerkiksi tämä pienempi laite tässä, niin kuin mä sanoin, niin tässä on taajuusalueet on samat kuin tässä, mutta tässä on pienempi teho. Just. Ja ton hinta on käytettynä esimerkiksi tämä pieni laite, niin semmoinen 300-400 €. Justi. Tuossa kun aikaisemmassa tekstiviestissä lähetyksen alkupuolella tuli tästä mastoasiasta keskustelua, eli miten mastoja saa pystyttää ja minkälaisia mastoja. Kertokaa vähän tästä niin kuin mastohommasta. Mitä lupia vaaditaan maston pystyttämiseen ja mitä etuja siitä on, että tämmöinen masto päräytetään pystyyn? No, jos mä, mulla on sitten... Saat vähän guru tästä mastohommasta. en pidä kyllä itseni ihan guruna, mutta joo, siis riippuu hyvin paljon paikkakunnasta. Mm. On paikkakuntia, jotka vaatii hyvinkin tiukasti rakennusluvat ja täytyy olla sitten kolmena kappaleena oikealla tavalla taiteltuna ja numerojärjestyksessä sivut tai muuten tulee bumerangi. Mm. Sitten on taas paikkakuntia, että riittää, kun tekee vaan ilmoituksen ja toimenpideluvalla sitten voi periaatteessa tehdä tällaisia, varsinkin jos ollaan jossain kaava-alueen ulkopuolella. Kyllä. Mutta se, siinä on tiettyjä, että mitä korkeampi masto rakennetaan, niin siinä tulee sitten niin kuin ongelmaksi kaikki nämä, että se turvallisuusasiat, että se varmasti pysyy pystyssä se masto, ettei se sieltä kovalla tuudella kaadu ja niin päin pois. Suomessa on tosiaan semmoisia, korkeimmat on noin 100 metriä radioamatöörikäytössä olevat. Ja sinne kun laitetaan näitä antenneja eri taajuusalueille, eri korkeuksiin, niin niillä voidaan sitten pitää yhteyksiä eri radiokeleillä eri paikkoihin. Et se ei aina ole se, että se antenni on hirmu korkealla, niin se ei välttämättä ole hyvä, vaan sieltä voi löytyä jostain välistä sitten vielä jopa parempikin. Riippuu taas niistä radiokeleistä. Tämä on niin kuin tässä Henri mainitsikin, tämä on vähän kuin ongelma kävisi, että hakee, mutta ei tiedä, että minkälainen saalis tulee. Onko olemassa tämmöisiä teleskooppiantenneja? Kyllä pystyy... niitäkin on mastoja, tällaisia teleskooppisia mastoja olemassa. Että... Kyllä, mutta siihen joutuu sitten laittamaan sitä fykeä vähän enemmän. No ei välttämättä, kyllä niitä on itse aika paljon rakenneltu niitä. Okay. Et kyllä, joo. Jos on vähänkään niin kuin kädentaitoa, niin... ja sitten totta kai kyllä niitä saa ostettukin, eikä ne nyt välttämättä niin hirmu kalliita ole. Kyllä. Aika hienoa kyllä. Ja tosiaan tämmöistä isoa mastoa ei tarvitse, mikäli harrastuksen pariin haluaa lähteä ei tänään. Ei tiedä, todellakaan. Joo. Pienillä antennella, itse rakennetulla lanka-antennella, joiden hinta on alle 10 €, niin pystyy pitämään ihan loistavasti yhteyksiä. Oliko näin otava, että teillä kotoa löytyy tämmöinen masto vai minkälaista tekniikkaa sieltä löytyy? Meillä jo takapihalta löytyy tämmöinen muutama kymmentä metrinen töttörö, sanotaanko vaikka näin, niin kyllä sitä ihmettelyä välillä ihmisiltä tulee, että mikä tämä on, katsoo takapihalle. Ja eka asia, minkä huomaa, kun tulee pihalle tai sanotaan tulee kilometrin päähän, niin näkee, että tuommoinen kasvaa takapihalle. Tarviiko noin, kuitenkin, no joo, korkeahan se on, mutta tarviiko ton kokoisessa olla vielä mitään estevaloja tai tämmöisiä?
Se riippuu paikasta. Kyllä. Että joulu tähtää joskus jouluna. Niin. Et jos ollaan lähellä lentokenttiä, niin sit se on eri juttu, että kyllä. Sieltä sit täytyy kaivaa ne määräykset esiin. Tuolta huomasin verkkosivuilta, kun pikkusen taustatyötä tein, niin tämmöistä piirijaosta puhuttiin, eli Suomessa on tämmöisiä piirijakoja. Mitä tarkoittaa piirijaot? No se on tässä radioamatöörin kutsussa, kun on tämä numero. Mm-hmm. Niin sehän on nyt oikeastaan niin kuin poistunut käytöstä, että siinä ei ole enää semmoista pakkoa. Ennen vanhan oli niin, että jos oli esimerkiksi OH2, mm-hmm. niin se tarkoitti Uudenmaan lääniä. OH1 Turun ja Porin lääni, OH3 oli Hämeen lääni, mm-hmm. 4 oli Mikkelin lääni. Ja vitonen oli Kymi, ja sitten kutonen oli Keski-Suomi ja Vaasa ja niin edelleen. Okay. Nyt siitä on luovuttu kokonaan, että periaatteessa missä tahansa päin Suomea asustaa, niin voi anoa niin kuin minkä tahansa numeronkin, paitsi Ahvenanmaa. Okay. Siellä on OH0, ja se on niin kuin hakattu kiveen, että siellä ei ole muuta kuin se nolla. Siellä kaikki on muutenkin toisin. Kyllä. Otetaan vielä tekstiviestiä ruutuun. Voiko radioamatööri pitää yhteyksiä maapallon ulkopuolelle? Kyllä, riippuen vähän miten maapallo määritellään. Ja kehen pidetään siellä. Niin. Juuri näin, kyllä. Mutta esimerkiksi kansainvälinen avaruusasema ISS, niin heillä on siellä radioamatööriasema. Ja moni niistä astronauteista, jotka siellä työskentelee, on myös ja on vuosien varrella työskennellyt, on radioamatöörejä. Ja he pitää sieltä säännöllisesti ihan yhteyksiä. Ja toisinaan ihan saattavat pitää, ja tämmöinen riviharrastaja saattaa saada sinne yhteyden, ja usein on myös tämmöisiä skedejä, eli on sovittu tietty ajankohta, jolloin he pitää esimerkiksi jonkun koululuokan kanssa yhteyden. Okay. Tässä jo monta vuotta, niin Suomessa oli, muistaakseni Paltamossa oli yksi koulu. Siellä on tuttu kaveri OH8, Urho Ville, joka on kovin ahkera radioamatööri, ja hän järjesti silloin muistaakseni tämmöisen, että pidettiin sinne ISS. Sehän on hyvin sillai, täytyy olla tietty rytmi ja rutiini ja semmoinen kuri siinä, koska se täytyy käydä nopeasti, koska siinä on paljon haluajia. Joo, kyllä. Miten se varataan sitten semmoinen? Niin kun... Mä en tiedä ihan tarkkaan sitä, että mikä se systeemi on, mutta siinä on joku tällainen, että koordinoidaan se, että kuka ja milloin. Kyllä, niin, juuri kyllä. Näin. Ja huomataan se, että kuitenkin, kuten kerroit, että haluajia on paljon ja muuta, niin sitten kun saadaan tämmöinen koordinointijärjestelmä toimimaan, niin kyllä toiminta on laajaa. Siis ja siellä varmasti niin kun oikeasti tämä organisaatio toimii ihan maailmanlaajuisesti. Joo, ja siellä on hyvin paljon just näihin koululuokkiin. Että yleensä nämä ISS-yhteydet, ne on nimenomaan oikeastaan niin kuin koulujen ja oppilaitoksien kanssa, koska siinä sitten he koululaiset esimerkiksi esittää kysymyksiä vaikka avaruuteen liittyen ja näin poispäin. Kyllä. Vielä ehditään yksi tekstiviesti ennen katkoa tässä ottaa ruutuun. Kuinka voisin kerrostalosta käsin harrastaa? Joo. Laittamalla radioaseman sinne ja antennin, jos se on mahdollista. Jos ei se ole mahdollista, niin sitten voidaan käyttää tämmöistä etäasemaa. Elikkä jos on, sitten viedään radio ja antenni jonnekin vähän kauemmas, vaikka mökille, jos on sellainen, tai tiedän kaverin, jolla on tuolla Sipossa asema auton takakontissa, semmoisen vanhan romuauton takakontissa. Siellä on asema ja antenni siinä pihalla, se on joku hänen tuttavansa tontti, ja kaveri itse istuu tuolla Itä-Helsingissä, ja pöydällä on tavallaan, hän on tavallaan irrottanut sen radion naamataulun sieltä, ja siinä on internet välissä. Okei. Ja sillä se sujuu. Ja tiedän yhden kaverin, terveisiä vaan Juusolle, OH1 Bertaan Risto, niin hänellä oli semmoinen hyvinkin pieni antenni aikanaan, kun asui kerrostalossa, niin tämmöiseen metalliseen ikkunan ulkopuolella olevaan niin kuin ikkunalautaan ruuvattuna. Hän piti hyvinkin pitkiä yhteyksiä näillä digitaalisilla lähetelajeilla hyvin maltillisella teholla ja käytännössä täysin huomaamattomalla antennilla. Kyllä. Tämä on kyllä aivan siis huikeaa, miten kuitenkin isosta hommasta puhutaan. Ja tuossa tuli mainittuakin, että 3 miljoonaa harrastajaa on ympäri maapalloa, joka on hirvittävä määrä ihan oikeasti. Sitten vielä tämmöisenä pikaisena kysymyksenä. Sen tiedän, että esimerkiksi ilmailutaajuudet ovat semmoisia, että niitä ei saisi striimata niin sanotusti tuonne verkkoon. Mistä syystä johtuu, että vaikka se on kuitenkin mahdollista, jokainen voi tilata tämmöisen käsiskannerin netistä, jolla pystyy pelkästään kuuntelemaan näitä lähetyksiä, niitähän saa ostettua ihan kuka vaan. Niillä pystytään kuuntelemaan ilmailutaajuuksia, mutta mistä, osaako joku sanoa, että mistä johtuu, että niitä ei saada striimata tuonne nettiin muiden ihmisten kuulemaan? Siis nimenomaan ilmailutaajuuksia. Joo, siis siinä on varmasti nämä ilmailulainsäädännön ja ilmailuradioliikenteen määräykset.
Siinä on kuitenkin tämä turvallisuusaspekti mukana. Kyllä. Radioamatööriliikennettähän saa striimata, just, koska tämä on harraste ja siinä ei ole mitään tällaista tavoittelua, niin kuin tulon tavoittelu, rahan tavoittelua tai hyötymistarkoitusta, niin kyllä, sitä saa striimata ja itse asiassa kännykkään saa, tämmöisen Android-kännykkään saa kaikennäköisiä applikaatioja jopa ilmaiseksi. Mulla on omassa kännykässäni tämmöinen applikaatio ja sillä voi sitten kuunnella asemia ympäri maailmaa. Eli siellä on jossain päin maailmaa asema laitettu, vastaanotin ja mä voin kuunnella sitä sitten. Me otetaan katkon jälkeen sun puhelin käteen ja kokeillaan, kun me ei täältä studion syövereistä saada näitä yhteyksiä nyt radioilla, oikealla radioilla toimimaan. Mutta nyt käymme katkolla. Kahvit kouraan. Kansan kesken. Kello on 23 minuuttia yli 10. Hyvää maanantai-iltaa. Tovin verran vielä viedään Kansan kesken lähetystä eteenpäin. Ja tänään ollaan puhuttu radioamatööritoiminnasta Suomessa. Todella tiukkaa ja hyvää asiaa ja hyvää keskustelua ollaan koko lähetys tässä puitu. Huomenna kello 10-12 Alfa TVn kaapeliverkossa tämä ohjelma tulee uusintana. Permanto.fi on se osoite, johon tämä myös tällä viikolla tulee jälkikäteen nähtäväksi ja suosittelen kyllä katsomaan. Tiedät kyllä varmasti hyvin kattavasti tästä radioamatööritoiminnasta. Nyt kuitenkin suoran lähetyksen aikana voit meitä lähestyä perinteisillä tyyleillä. Tuossa ennen katkoa puhuttiin, että kaivetaan kännykkäsovellus auki ja tutkitaan, että saataisiinko jotain kuulumaan jostain päin. Mitä sä käytännössä teit, Heikki? Eli mulla on tässä nyt tämmöinen Android-applikaatio ja täällä on ikään kuin radion naamataulu tässä. Siellä on ihan kytkin, josta se laitetaan päälle. Ja sitten tässä on tämä niin sanottu VFO, mistä voidaan vaihtaa taajuutta. Ja tuolla näkyy, kun taajuus muuttuu, juoksee tuolla. Ja tämä on nyt semmoinen tilanne, että pikkusen vähän oikealla sitä näyttöä, niin se peilikuva tuon täällä studion valaa. No niin, siitä nähdään. Yes. Eli tästä pyöritetään tätä VFOta. Ja täällä kuuluu vähän nyt erinäisiä ääniä. Tämä on tämmöinen taajuusalue 3,6 MHz. Eli radioamatöörit puhuu 80 taajuusalueesta. Täällä nyt iltaisin ei kovin paljon nyt ole liikennettä välttämättä. Tämä asema nyt, mitä mä kuuntelen, niin tämä on itse asiassa Eestissä. Okay. Eli tämä on siis, mä en ihan tarkkaan tiedä, minkälainen asema se on, mutta tämä kaveri, hänen kuvansa näkyy tuossa, tuo pikkuinen kuva, niin hän on tällaisen palvelun sinne rakentanut ja sinne pääsee sitten lokkaantumaan tällä applikaatiolla, puhelinapplikaatiolla voi kuunnella. Okay. Täältä löytyy iso lista erilaisia näitä vastaanotin asemia ympäri maailmaa ja niitä voi sieltä sitten. Mikäs tämän sovelluksen nimi on, jos on siellä kiinnostaa? Tämä on mun täytyy itse luntata, kun mä en enää muista tätä, mikä tämä on nimeltään. Tämä on semmoinen kuin PRX-TX. PRX-TX. Joo, eli tämä on joku Pico RX-TX. Tätä periaatteessa voi käyttää myös jopa lähetykseen. Okei. Okay. Mutta se vaatii sitten vähän lisätoimenpiteitä kyllä, mutta just kuunnella voi aina. Kyllä, eli siellä käytännössä radioamatööri pystyy myös lähettämään tietyillä. Joo, tästä täytyy vähän tehdä joo, kyllä, lisäliikkeitä. Juuri näin. Tämäkin nyt nähtiin. Nyt ei valitettavasti tähän kelloaikaan pystytty tuossa saamaan kuulumaan näitä yhteyksiä, mutta jokainen voi käydä lataamassa sovelluksen ja kuuntelemassa näitä. Mennään seuraavaan tekstiviestiin. Onko netissä keskustelufoorumeita, jossa voisi keskustella ja kysellä vinkkejä radioamatööreiltä? No niin, nyt näemme. Onhan näitä vaikka kuinka paljon ihan Facebook-ryhmästä tämmöisiä erilaisia sähköpostilistoihin, missä tulee sitten kyllä juttua ihan toisesta päästä toiseen päähän, että siinä ei varmasti kenelläkään niin kuin sanotaan makean nälkä enää päälle, kun menee lukemaan juttuja. Okei. Okay. Ja löytyy myös ihan kansainvälisiä sivustoja, esimerkiksi tämmöinen QRZ.com on yksi suurimmista, niin siellä on erittäin, erittäin aktiivinen keskustelupalsta, jossa radioamatöörit ympäri maailmaa sitten just kyselee vinkkejä toisiltaan, keskustelee milloin mistäkin, että siellä siis en nyt sanotaan heitän hatusta, mutta väittäisin, että puhutaan tuhansista viesteistä päivässä, että se on erittäin aktiivinen foorumi. Ja sen lisäksi QRZ.comissa, niin siellä on hyvin paljon myös tietoa näistä asemista, eli he tavallaan niin kuin avaavat sinne ikkunan omasta asemastaan ja kertovat paikkakunnan ja laitteita ja laittaa ehkä kuvia sieltä ja näin poispäin, että siellä on myös tämmöinenkin. Joo, sieltä saa käydä, onko teillä kaikilla siellä kanssa? Totta kai. Joo, sieltä saa käydä katsomassa, jos
on vielä muistissa meidän kutsut, niin saa käydä katsomassa, mitä kaikkea meitä oikeasti löytyy. Siellä ne ruudun alareunassa aina välillä vilkahtavat. Mut siinä on tosiaan ideana, että jos pidät yhteyden vaikka jonnekin toisen puolen maailmaa, niin voit käydä hänen QR-sivultaan katsomassa, että minkä näköinen kaveri siellä on ja mahdollisesti, että minkälaisessa ympäristössä asuu. Et se on aika hienoa. Aika mahtavaa. Ja nyt sä kysyt seuraavaksi, mitä se QRZ tarkoittaa? No meinasin kysyä, mutta... arvasin sen. Eli QRZ tarkoittaa, kuka kutsui minua tai kuka kutsuu minua. Ja se on näitä vanhoja tämmöisiä niin sanottuja Q-lyhenteitä, joita on käytetty sähkötyksessä. Okei. Okay. Eli kun sähkötysliikennettä on tehty silloin aikanaan, niin se on tullut kaupalliselta puolelta, mutta se on siirtynyt tähän sitten radioamatöörikäyttöön myös. Ja idea on se, että ei kirjoiteta pitkiä sanoja, että kuka kutsuu minua, vaan kun laittaa sen QRZ ja kysymysmerkki, se tarkoittaa, että kuka kutsui minua. Okei. Okay. Ja taas on palattava tähän ilmailuelämään. Sen tiedän, että näitä Q-koodeja käytetään kyllä myös ilmailuelämässä, kun kyllä esimerkiksi... QNH. Joo, QNH, siinä puhutaan ilmapaineasetuksesta, mutta sitten myös radioliikenteessä voidaan kysyä tiettyjä Q-koodeja, tiedetään, mitä lentäjä ja lennonjohtaja haluaa, mutta nekin on vähän poistuvaa tuolla ilmailuun. Kyllä joo, ja tässähän on se, että niin radioamatöörit käyttää niitä, vaikka ne on niin tullut sieltä sähkötyksen ajalta, mutta niitä kuitenkin käytetään hyvin paljon vielä niin ihan puheliikenteessä ja nyt näissä digimodeissa. Että ei kirjoiteta kaikkea pitkästi, vaan käytetään. Näitä on paljon muitakin, ja radioamatöörithän ei käytä kaikkia näitä Q-koodeja, vaan että siellä on paljon muitakin. Sellaisia, mitä ei käytetä edes. Siellä on vakiintunut tiettyjä Q-koodeja. Sitten on muita lyhenteitä, on myös se, mitä käytetään. Mennään seuraavaan tekstiviestiin, eli tuota osumaa voidaan purkaa. Voiko suomalaisella radioamatöörin luvalla käyttää amatöörilöitettä tai Venäjällä? Nyt Venäjästä en ihan tarkkaan tiedä, miten se vaatii kyllä minun mielestä jotain lisää konsultointia venäläisten taajuusviranomaisten kanssa. Mä en ihan tarkkaan tiedä. Mä en ole ihan sata varmaa, onko se tämmöinen niin sanottu C-harema. Mä en muista sitä kyllä. Jos sinä siellä kotikotimassa vastauksen tähän, niin voit tuon tekstiviestinumeroon laittaa vastauksen, niin sitä voidaan tuolla ruudulla vilauttaa, jotta tiedetään. Mutta miten jos lähdetään vaikka ulkomaanlomalla? Nyt on tässä vaiheessa paljastettava, että ensi viikon maanantaina tämä kansakeskellä lähdetään Kanarian saarelta. Eli se on sellainen erikoislähetys. Jos minä olisin radioamatööri harrastaja, niin voisin ottaa vehkeet mukaan ensi viikolla Kanarian saarelle. Ja siinä lähetyksen osassa sitten ottaa vähän koodeja. Kyllä. Se. Espanja on tämmöinen maa, joka tunnustaa tämän sanat. Tutkinnot ja luvat, mitä Suomessakin oli nämä harekia. Ja se luvat. Eli ne on harmonisoitu niin, että suomalainen lupa ja se tutkinto on vastaavaa siellä Espanjassa. Ja tietysti me ei tässä tilanteessa, sanotaan vaikka minä olin sitten tuolla Kanarian saarella, niin me ei mitään silti näytä se, että me ollaan siellä. Eli lisätään tämän maan refleksiksi. Eli se ei liity siitä, mitä eteen. Eli siis Kanarian saarella ei ole vähän kaukaa oma kutsu sitten siihen perään jälkeen. Okei. No sehän tarkoittaa sitä, että tavallaan oli ensi viikolla lomaviikkokoulusta lähdetään. Se on hienoa. Tällä hetkellä siellä valmistuu ohjaajalle tieto. Tyylikäs linjana. No niin, sieltä taas. Pelaa palveluja partio. No niin. Oli tämmöinen, kun sitten kerrot pelastuspartiosta. Pelastuspalvelusta, niin mä kellon kartaa. Mä olisin sinne reilut, että kerro sinä pelastuspalvelusta. Tapelkaa keskenään, mä jätän ihan vaan. Kerrota yhdessä. Mä voin sanoa sen verran, että tällä hetkellä pidän just radioamatöörin kurssia partiolaisille. Eli maailmalla, Helsingin maailmalla lentokentän tän lähellä. Siinä on ilmailuliiton talo, siellä on tämmöinen ilmailupartio. Ryhmä ja siellä neljä tai viisi henkeä, niin pidetään kurssia. Ihan tämä perusluokan kurssi. Ja partiolaisilla on ollut tämmöinen jokavuotinen jota. Eli Jamboree, eli he koko radiopartiolaisilla kokoontuu taajuuksille keskeyteyksiä. Okay.
Käy vielä läpi, että nyt jos joku nuori tai vanha haluaa
lähteä nyt radioamatorin harrastajaksi, niin mihin pitää ottaa yhteyttä, mistä löytyy tietoja, ja miten tämä koulutus, kauan sen ajalla ja se kestää, ja mikä se ensimmäinen tutkinto nyt sitten on? Siinä on monta eri vaihtoehtoa. Yksi on tämmöinen itseopiskelu, eli esimerkiksi Suomen radioamatorin liitosta saa koulutusmateriaalin, ja sitä voi käyttää siinä opiskelussa. Ja tietysti netistä löytyy esimerkiksi opetusvideoita, Riihimäen radiokerhoja, on aika hyviä videoita. Ja sieltä niitä katsomalla ja kuuntelemalla niin pääsee aika pitkälle. Ja sitten tietysti kyselemällä vanhemmat radioita. Ja sitten yksi on tietysti itse opiskelussa on sitä, että ottaa yhteyttä paikalliseen radioamatorin kerhoon. Ja jos ei sitä löydy, niin Suomen radioamatorin liitosta saa sen tiedon, mikä on sitä paikkakuntaa lähinnä oleva. Ja kerhot järjestää sitten aika ahkaasti näitä kursseja ihan ympäri Suomen. Kurssipituus vähän riippuu siitä, kuinka paljon tekee kotiläksyjä ja näin. Että on itse pitänyt kurssia, joka on kestänyt syyskuusta tammikuuhun yksi ilta viikossa. Tai sitten nyt esimerkiksi mä oon pitänyt siinä, minä mainitsin teille ilmavartiolaisilla, niin heidän kurssien siellä nyt pitää niitä 8 tuntia, ja ollaan nyt käytössä K-modulin materiaalia aika hyvin läpi. Joo, mitä ne on sisällä? Eli K-moduli pitää sisällä nämä liikenteen perusteet, miten pidetään yhteyksiä, raportointijärjestelmän, UTC-aikaa, koska radiomatorit käyttää UTC-aikaa. Sitten siellä on vähän määräyksiä siellä taajuusalueita, mitä taajuuksia radiomatorissa käytetään. Ja sitten vähän turva-asioita, sähköturvallisuusasioita. Se on se K-moduli sisältä. Se on tämmöinen kirjallinen. Eli siitä oliko Otavalla jotain lisää? Joo, ei se mitään Ransassa, että heitä ei ole muutenkin tehnyt aikanaan hyöräteöriin. Kiitokset tästä juuri. Ja itse otit mun yleisluotustutkinnon minä vastaan. Ja tämä on tyylinen aika paljon. Varmaan on tullut laskettua toimista, että koulukoulut. Mä joskus yritin laskea sitä, mutta mä oon kouluttanut vuodesta 1987. Ja silloin alkupuolella oli kursseja melkein, kun varmaan noisko ollut joku 10-15 vuotta, niin joka vuosi. Mutta sitten se tahti vähän laantui siitä, ja nyt mä oon pitänyt sitä ihan samanlaista. Kursseja tutkintoja mä oon pitänyt ihan jatkuvasti, että nyt esimerkiksi keskenikin mulla on seuraava kilta puukattu. Kerro bro, tämän ihan perustutkinnonkin hinta. Mitä se suurin piirtein noin? Joo, se on se 2 modulia, K ja T1. Eli se T1 on se tekniikka modulia, radiotekniikka, sähköstekniikka perusteet. Se on 1860 modulia. Just joo, eli ei kovin hyviä investointoja. Tartaan se alun tehdä. Nyt kyllä kohta kohdalla tavalla, että olet kovin saisi. Ja vielä viimeistä kertaa tänä iltana tervetuloa takaisin suoraan kansalliskeen lähetykseen. Radioamatööritoiminta Suomessa. Hyvin mielenkiintoinen teema tänä iltana on ollut. Kiitos myös teille. Te olette aktiivisia tekstiviestien suhteen. Ja niitä otetaan vielä lähetyksen loppuvasti vastaan ilomielin. Puhelinnumero seuraava myös ilmuutunnoruudun. Otetaan nyt teiltä tullut tekstiviesti tähän alkuun. Ja sitten puhutaan vielä tämän lähetyksen loppuun vähän radioamatöörikilpailuista, mutta tekstiviesti. Voiko radioamatöörin viestiliikenne tähän häiritä? Kyllä. Eli radioamatöörin liikenne on mitä tahansa radioliikenne, sitä voi häiritä. Kyllä. Nyt on viime aikoina otsikossa ollut GPS-häiriö, mitä oli tuolla Suomessa puolustusvoimien harjoituksen aikaa. Voidaanko GPS- ja radioliikennehäirinnästä, niin minkälaisia, jos ajatellaan GPS-häiriötä, niin mennään radioamatöörin ulkopuolelle, mutta miten tämmöistä GPS-häiriötä voidaan tehdä? Eli siis laitetaan samalla ajoittelulla niin sanottu jammeri, eli toinen lähetin, joka lähettää esimerkiksi jonkunlaista pulssilähdettä. Se riittää sotkemaan nämä GPS-vastaanottimet. Siinä on ideana se, että sotketaan ne vastaanottimet. Ne GPS-vastaanottimet esimerkiksi kännykässä GPS-vastaanottimet on hirmuisen herkkä. Eli tämähän toimii esimerkiksi auton sisällä. Vähän niin kuin näkee taivaan, se toimii. Ja on hirmuisen herkkä. Ja näin ollen se tämmöinen jammeri. Varsinkin jos on tämmöinen suunnan signaali, niin se sotkee GPS-vastaan. Radiomateriaalitekin häiritään. Siellä on ihan tahallista häirintää, sitten on ihan tämmöistä niin hatonta häirintää.
Ja tuota, niin, sitten on tietysti, jos lasketaan ihan erinäisenä ilmastohäiriöitä, että kun on huone, niin se kuulee kyllä radiossa. Mutta jos on semmoista man-made-noisia tai ihmisten tekemää häiriöä, niin sitä kyllä ikävä kyllä on siellä taajuusalueella panneilla. Valvotaanko tätä, on puhuttu siitä, että nyt viestintävirasto jakelee lupia näille suorittajille, mutta valvotaanko sitä liikennettä itsessään jollain tavalla? Onko siellä semmoista, että siellä on joku, joka aina valvoo sitä jotain tiettyä taajuutta ja sitten siitä siellä raportointia vai pystytäänkö näitä tämmöisiä häiriköitä saamaan jollain tavalla kiinni? Ja miten niitä rangaistaan, jos tämmöinen saadaan? Joo, se kyllä niillä on mahdollisuus saada kiinni, mutta niitä ei aktiivisesti sieltä etsiä ja kaivata. Eli ei tämmöistä moderaattoria. Radiohäiriöt on perinteisesti hoitanut aika hyvin omat liikennöinnin. Ja tässä jossain vaiheessa vähän oli sellaista, että vähän se lähti lipsimaan jotenkin. Niin kuin tässä aluksi Henri mainitsi, puhutaan tästä radiohäiriöt kohtelijaa ja näin. Siis tämä on perinteinen herrasmiesase ollut aikaisemmin. Nyt se on pikkasen vähän lipsunut siitä, mutta toivoisin kyllä, että siihen palattaisiin takaisin, koska se on kuitenkin niin kuin semmoinen kaikille hyvä, että liikennöidään kurinalaisesti, noudatetaan niitä yhteisiä ohjeita ja sääntöjä. Mutta siellä on sitten aina joukossa joku, joka voi tehdä jotain vähän sellaista. Varsinkin jos mainitsen tämmöisen, yritetään pitää yhteyttä johonkin harvinaiseen maailmaan, DX-maaliin. Siellä kun on tämmöinen huutokuore, että ihmiset huuttaa sitä yhtä asiaa paljon, niin siinä saattaa tulla sitten joku niin kuin mölisellistämään päälle ihan täysin turhaa ja aiheuttaa häiriöä. Tuossa myös tänään puhuttu, että radioamatorit voi myös kilpailla. Miten radioamatorit, minkälaisia eri lajeja on radioamatorin kilpailussa? Miten kilpaillaan ja oletteko te kilpailleet? Henri pidettiin viimeisenä. Kyllä, joo. Kilpaillaan on erityyppisiä. Pääsääntöisesti kaikissa niissä on ajatuksena jollain tavalla pitää mahdollisimman monia yhteyksiä tai jollain tavalla mahdollisimman pitkiä yhteyksiä. Ja se, että millä tavalla ne rajaajat, se riippuu siitä kilpailuilla. Tämä voi olla ihan esimerkiksi tämmöisiä Scandinavian Activity Contest, joka oli vähän aikaisemmin sen, niin siinä esimerkiksi ajatuksena on se, että pohjoismaiset maat pitävät kaikkien muiden maiden asemien kanssa yhteyksiä ja päinvastoin, niin muun maan asemat pyrkii pitämään pohjoismaisten asemien kanssa yhteyksiä. Ja sitten kilpailussa voidaan määritellä esimerkiksi, että mahdollisimman moneen maahan, kun saa pidettyä, niin siinä saa kertomia tai tiettyjä maantieteisiin alueisiin. Ja itse pidän radioamatöörin kilpailussa on se, että niihin on mahdollista osallistua esimerkiksi vähän rennolla. Totta kai ne vakavat kilpailijoita, joilla on oikein huippuasema, että ne tekee sitä hyvin kurinalaisesti, mutta kuka tahansa tämmöinen riviamatöörikin voi hyvin osallistua sinne, pitää jonkin verran niitä yhteyksiä ja harjoitella tavallaan sitä omaa niitä operaattoritaitoja. Koska ne kilpailuyhteydet eroavat tästä normaalista yhteyksestä siinä, että ne pyritään yleensä aika lyhyinä, koska halutaan mahdollisimman teho siitä käytettyä ajasta. Onko tavallaan oman harrastusuran aikana kilpailu? Joo, on sitä. Mulla on hyvä kaveri Nikola Kalerveisiä. On täällä lähes mainostunut kilpailuasemassa, mutta ei kriisiä itseasiassa. Niin täältä ollaan monia kisoja ajettu. Eli siis siitä yhteyksiä ja ihan hirveästi oppinut sinun samassa, mutta tästä ennästä nopeasta ja tehokkaasta operoinnista ja saadaan maksimoitua tämä yhteen määrä. Sanotaan, että tunnin aikana ja siinä 24 tuntia 48 tuntia yleensä se aika, missä yritetään saada näin ajatukset. Sanotaan, että tämmöinen osa-alue, mikä ihan koko ajan ollut mukana, mutta sitten se tuli, niin se on ollut semmoinen aina, että se on ihan kiva pitää näitä yhteyksiä ja nopeita kaipaa välillä, että siltä tuntuu. Kyllä, todella mielenkiintoista. Eli minkälaisia asiakirjoja näistä kilpailuista sitten? No, se vähän vaihtelee, mutta itse asiassa tänään kävin pokkaamassa yhden yrittäjän, eli voitin viime vuoden kilpailusta, eli oli tässä Scandinavian Activity Contest, mikä Henri mainitsi. Siinä on eri luokkia, eri sarjoja. Siellä oli yksi sarja, mihin mä osallistuin ihan oikeastaan puoli vahingossa, ja se voi voittaa. Viime vuonna oli vähän huono radioidit, että se ei oikein, sanotaan, että se ei ollut siinä mielessä, niin kuin en ole kova kontestimies ja kilpailumies. Mutta vanhalla on ollut mökillä semmoinen noin 38 vuotta vanha kalusto, mitä pitää yhteydet. Ja
enää olekaan kärryä lyömään. Rakentelu on yksi semmoinen, oikeastaan radiomonitorilla on semmoinen kipinaus siinä alussa lähtien, että on rakennettu itse niitä laitteita paljon. Nykypäivänä saa ihan kohtuuhintaan hyvänlaatuisia laitteita valmiina kaupasta. Kyllä. Ja tietysti on olemassa sitten näitä kavereita, jotka tykkää rakennella. Nyt on tämä nykypäivänä tämmöinen pintaliitostekniikka on tullut paljon esille, eli komponentit kutistuu pieniksi. Ja niitä ei tähän nähdä enää kuin luupilla, mutta niistäkin sitten pystyy rakentamaan ihan hyvälaatuisia laitteita, ja kyllä niitä on paljon edelleen näitä rakentelijoita. Kyllä. Oletteko te rakentaneet omia vehkeitä? Kyllä mä oon rakentanut muillekin aika paljon. Tällä hetkellä mulla on pöydällä yksi työn alla just mitä yksi espanjalainen kaveri pyysi rakentaa. Okei. Satuotta. Antenneja. Okay. Niitä on tullut enemmänkin rakenneltua ja jonkin verran jotain pientä sitten radioiden puolella, mutta antennit on semmoisia, että niitä on helppo ja halpa rakentaa, niin niitä on tykännyt tehdä. Joo, sanotaan, että ehkä vähän vähemmälle jäänyt niin paljon ja toi tekniikka kiinnostaa, joten siinä samalla sitten rakentelukin jäänyt vähän vähemmälle. Mutta joo, silleen, että antenneja ollaan isän kanssa tehty ja tässä radiojakin ihmetellyt kumminkin vähän, että kyllä, mitä siellä sisällä oikeasti on, että näkee yleensä tuommoista ulkokorvaa. Kyllä, joo. Vielä siellä niitä tekstiviestejä. Meidän grafiikkakuskilla löytyy. Otetaan seuraava ruutu. Voiko olla radioamatööri, jos ei osaa englantia, kyselee Timo. Voi olla. Kyllä. Erittäin hyvin. Ja jos ei osaa englantia, niin oota hetki, kohta osaat. Niin, eli se on oikein siinä hyvä. Siinä oppii ihan puoliväkisin sitä kyllä, kun pitää yhteyksiä. Ja siinä on se, että ei kannata niin kuin arkailla niiden yhteyksien pidossa. Joo. Puhutaan aika paljon semmoista mikrofonikammosta, mutta kun siitä pääsee yli, niin sitten se kieli. Siellä kuulee tuolla radioamatööritaajuuksella niin paljon erilaisia ihmisiä erilaisella ääntämyksellä, että sinne sekaavaa ei. Joo, ja sanotaan, että 2,5 vuotta sitten, kun itse ekoja yhteyksiä omalla kutsullani pidin, niin kyllä se siinä vähän jännitti sitten, kun piti ujona, sanotaan 7-8 luokkalaisena, ruveta englanniksi puhumaan tälleen, että voi koko maailma kuulla, jos olet tuolla oikeassa paikassa oikea aika, niin kyllähän se jännitti. Mutta siitä pääsee nopeasti eroon ja se on erittäin palkitsevaa, pitää johonkin toiselle puolelle maapalloa yhteyden. Kyllä. Ja jos ei jostain syystä halua ollenkaan mikrofonilla puhua, niin sitten on nämä digimodet ja sähkötys, joissa kielitaitoa ei tarvitse käytännössä ollenkaan. Niin, kyllä. Sitten pitää opetella vaan se rannin liike. Kyllä. Näiltä on nähty moneen kertaan. Ja tekstiviesti voidaan ottaa vielä ruutuun. Mikä on ollut kunkin radioamatöörin mieleenpainuvin yhteys? Aloitetaan Heikistä. Sanoisin, että vuonna 1978... Kysytään tässä välissä, mitä Otava teki silloin? Jatko vaan. Silloin pidin silloisessa kokelasluokassa niin semmoisella 60-luvun alkupuolen radiolähettimellä ja minun tätini ostamalla radiolla, jonka mä olin saanut syntymäpäivän lahjaksi, niin ihan uusi vastaanotin, niin pidin yhteyden KH6, eli se on se oli siellä Tyynellä valtamerellä yksi pikkusaari. Ja omatekoinen anteni, 3-metrinen alumiiniputki ja sitten vanhaa kuparilankaa siinä maatasona, niin sillä tuli pidettyä sinne. Johnston Island oli se paikan nimi. Okay. Joo. Mikäs Henrille? No, mulla se, mikä on jäänyt kyllä tähän mennessä niin pysyvimmin mieleen, oli heti harrastuksen alkuvaiheessa. Olin tosiaan semmoisen hyvin vaatimattoman lanka-antennin väkertänyt sinne silloisen kämpän katolle. Ja se oli ihan näitä ensimmäisiä HF-alueella pitämiäni yhteyksiä, eli alueella, jolla pääsee pidemmälle ja ympäri maailman, niin
hyvin vaatimattomalla kalustolla, kun Yhdysvaltoihin sain ensimmäisen yhteyden, niin se oli semmoinen, että se kyllä ihan sykähdytti. Tuli tavallaan ensimmäistä kertaa se fiilis, että hei, tällä pääsee oikeasti maailmalle. Entäpä otan? Jatketaan. Mä rupesin miettimään tuota hetkeä. Mä totesin, että mulla ei semmoista yhtä, mikä ihan ekana tulisi suoraan sydämestä päälle, kun rupeaa miettimään. Ei ole. Kaikki yhteydet on omalla tavallaan erilaisia ja niin kuin jää mieleen tietyllä tavalla. Mutta sanotaan, että kyllä ne on mullakin niin kuin Henrillä. Silloin kun ekaa kertaa sai Yhdysvaltoihin yhteyksen, niin se on aika semmoinen niin kuin, se on hieno kokemus. Se on semmoinen vähän legenda. Saadaan noin kauas yhteys. Hei, se on kumminkin niin kauan. Ei ollut kuitenkaan Yhdysvaltain presidentti, joka siltä sitten vastasi. Ei ollut sentään. Mä oon nähnyt näitä kuvia jossain. Oli vähän joku leikkinyt Photoshopilla ja tehnyt kuvan, missä nykyisellä presidentillä oli radio kädessä, ja siinä mietittiin hetki, että onko meillä radioamatööriä näinkin isoissa piireissä. Meillä lähetyksen loppuun vielä ehditään ottaa lyhyt, tiivis puhelu. Oikein hyvää maanantai-iltaa sinne. Kukapa langoilla? Joo, Feda Pakkonen G. Yksi urheilumuoto vielä, mikä radioamatöörillä on, kettujahti, fyysisesti vaativa suunnistusta vastaava muistuttava laji. Pojat voi kertoa lisää. Terveisiä studioon. Moi. Kiitoksia. Tämä oli, sanotaan, että tämä oli harvinaisen tehokas puhelu tämä. Siinä tuli joo, todella. Pena on tehokas. Terveisiä Penalle. Pena on tehokas kysyjä näköjään. On ja sujuva sananen. Hän on meidän kerhon varapuheenjohtaja. Huomenna tavataan. joo, radioamatöörisuunnistus oli tämä. Se on siis, otetaan suunnistusvehkeet, mutta sitten otetaan vielä pieni radiovastaanotin. Okei. Ja mennään metsään, ja sinne metsään on laitettu kettuja, eli pieniä radiolähettimiä, piilotettu jonnekin ilkeeseen paikkaan, ettei niitä löydä helposti. Ja sitten sillä radiovastaanottimella suunnitaan ne sieltä metsästä. Ja niitä on niinku 5 kappaletta noin niinku perussetissä, ja ne lähettää jokainen vuorotellen sähkötyksellä oman sähkötysmerkin, esimerkiksi M-kirjaimen, taa, tai O, ja sitten siellä on myös iitä ja näin poispäin. Eli niillä on jokaisella ketulla, eli tällä rastilla on oma tunnus. Ja ne pitää etsiä sieltä metsästä ja sitten kun pääsee sinne lähelle, niin leimataan korttia seuraavaan. Mitä on itse kyseistä harrastuksen osa-aluetta testannut, niin se on erittäin palkitsevaa sitten, kun sen ketun löytää, mutta se on myös aika hermoja raastavaa välillä se piipitys. Sitten, kun sä kävelet metsässä, sanotaan kilometrejä ja vieläkään ei mitään ole ja piipittää edelleen. Se vähän käy hermoilla, mutta se on erittäin hauskaa hommaa. Sitten seuraava yökin niin korvissa soi. Todellakin. Kyllä. Joo, siinä on idea se, että ne lähettää vuorotellen. Ne ei lähetä yhtä aikaa, vaan että nyt lähettää tietyn aikaa tämä, sitten lähettää seuraavaksi tämä ja sitten näin. Ja sitten kun se on kierros menty läpi, niin ensimmäinen aloittaa uudestaan. Ja siinä aikana tehdään karttaa niitä suuntimia. Okay. Eli täytyy siirtyä aina vähän johonkin sivuun ja saadaan suuntaan. Se kettu löytyy sitten sieltä, missä on se viivojen leikkauspiste tietysti. Just. Ihan niin kuin normaali suunnistus. Okei, kyllä. Vielä ihan lyhyt tähän, että mitä haluaisitte sanoa mahdollisille uusille radioamatööreille, ketkä haluaisi harrastusta aloittaa? Mä voin aloittaa. Ihan lyhkäisesti, tässä on vielä minuutin verran noin lähetystä. Lähinnä sitä, että tässä harrastuksessa on ihan kaikki mahdollista. Ei tarvitse pelätä, ei tarvitse jännittää mitään. Ihan kaikilta nuorilta, kaikilta keski-ikäisiltä, kaikilta vanhoilta. Sä meet nuorista vielä. Niin kannattaa pyytää apua. Kaikki on varmasti valmiita auttamaan. Ne haluaa tähän nuoria amatööriä lisää. Joo, kuuluuko Heikki nuoriin kategoria? Kuuluu. Suht rohkeasti vaan mukaan. Tosiaan ei kannata pelätä, että tässä pitäisi mitään isompia temppuja tehdä. Että ei muuta kuin rohkeasti toimintaa mukaan. Joo, ihan sama, että maailma on avoin. Voit sitä katselee avoimin silmin. Ja aina löytyy kusokavereita joka puolelta maailmaa. Ja ei muuta kuin pandeille. Kyllä. Hei, kiitoksia teille kotikatsomoon, kiitoksia loistaville vieraille tästä maanantai-illasta. Tämä ohjelma on Kansan kesken ja se jatkuu ensi viikon maanantaina kello 21 Reikäleipä, jos vain yhteydet pelaavat Kanarian saarelta suorana lähetyksenä. Nyt tässä vaiheessa hyvää illanjatkoa ja kiitos ja nähdään ja palataan ensi viikolla rusketuksissa. Ihanaa. Moi moi.